Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa mukaan webinaariin, jossa meillä aiheena on digipalveluasetus eli DSA ja mitä se tuo meille mukanaan. Todella hienoa nähdä, että meillä on runsaslukoinen joukko siellä linjoilla mukana erittäin tärkeän ja mielenkiintoisen aiheen äärellä. Mä olen Jenni Koskinen ja toimin Liikenne- ja viestintävirasto Traficomissa datatalousverkoston johtajana ja vastaan muun muassa digipalveluasetukseen liittyvistä uusista tehtävistä virastossa. Digipalveluasetuksen H-hetki lähestyy ja aika lailla tarkalleen kuukauden päästä asetusta aletaan soveltamaan täysimääräisesti eli 17. helmikuuta alkaen. Kysehän on suoraan sovellettavasta lainsäädännöstä ja sitä sovelletaan kaikkialla EU-maissa sellaisenaan. Suomessa toki DSA:n täytäntöönpano edellytti myös kansallisen lainsäädännön valmistelua, muun muassa viranomaisten tehtävistä ja seuraamusmaksuista. Ja tämä valmistelutyö on nyt saatu päätökseen ja presidentti on viime viikolla vahvistanut DSA:han liittyvät kansalliset lait. Sen myötä Traficom tullaan nimeämään digitaalisten palveluiden koordinaattoriviranomaiseksi ja asetuksen pääasialliseksi valvojaksi Suomessa. Myös tietosuojavaltuutetulla ja kuluttaja-asiamiehellä tulee olemaan valvontatehtäviä myös DSA:n osalta, ja nämä tehtävät on määritetty niin ikään kansallisessa laissa. Meillä Suomessa asetuksen soveltaminen alkaa todellakin nyt helmikuussa, mutta erittäin isojen verkkoalustojen osalta soveltaminen on jo alkanut viime kesänä. Komissio on tähän mennessä nimennyt yhteensä 23 erittäin suurta verkkoalustaa tai hakukonetta, muun muassa Facebookin, Instagramin, X:n, TikTokin, Googlen ja Amazonin tällaisiksi yrityksiksi, ja näitä koskee DSA:n kaikista tiukimmat velvollisuudet, ja komissio myös valvoo suoraan näitä erittäin isoja verkkoalustoja. Yksikään näistä erittäin isoista verkkoalustoista ei ole sijoittautunut Suomeen, joten siitä syystä meillä Suomessa DSA tulee nyt kuukauden päästä ajankohtaisemmaksi. Komissio sen sijaan on ollut jo hyvin aktiivinen näiden erittäin isojen verkkoalustojen valvonnassa ja on käynnistänyt jo ensimmäisen virallisen tutkinnan X:n kohdalta. Komissiolla on epäilyjä siitä, ettei X noudata riittävästi DSA:n velvollisuuksia. Meille yhteistyö komission, niin kuin muiden maiden vastaavien koordinaattoriviranomaisten kanssa tulee olemaan todella keskeistä yhtenäisten käytäntöjen ja tulkintojen varmistamiseksi, koska säännöt on meille kaikille samat. Tiivistä yhteistyötä me tullaan tekemään myös kotimaassa tietosuojavaltuutetun ja kuluttaja-asiamiehen kanssa, ja tämä työ on meillä hyvin lähtenyt jo käyntiin niin kotimaassa kuin sitten EU-tasolla. DSA:n sääntely on uutta meille kaikille. Ja ymmärrän hyvin, että asetuksen soveltaminen voi olla hieman monimutkaistakin paikoin. Ja siksi me tullaan virastossa keskittymään erityisesti neuvontaan ja tiedottamiseen tässä alussa ja pyritään tukemaan yrityksiä asetuksen soveltamisessa. Siksi me haluttiin myös tänään järjestää tämä webinaari, jotta voidaan jakaa tietoa ja kasvattaa sitä yhteistä ymmärrystä, mitä DSA edellyttää. Ja mä toivon, että olette meihin mahdollisimman alhaisella kynnyksellä yhteydessä, ja jos tulee kysymyksiä, niin voidaan yhdessä sitten pohtia asioita. Mutta sen pitemmittä puheitta, jotta päästään webinaarissa alkuun kunnolla, niin mä toivotan teille kaikille oikein antoisaa webinaaria. Hyvää huomenta ja tervetuloa minunkin puolestani. Minun nimeni on Jarmo Riikonen. Toimin Traficomilla projektipäällikkönä näissä datatalouteen liittyvissä tehtävissä.
Meillä on tosiaan tänään tiivis kattaus erilaisia näkökulmia tähän DSAn soveltamiseen ja käydään ensin tämä päivän ohjelma tai aamupäivän ohjelman läpi ja sitten mennään itse varsinaiseen asiaan. Tosiaan avaussanat antoi äsken Jenni Koskinen, meidän verkostojohtajamme, ja sen jälkeen pidetään semmoinen lyhyt yleiskatsaus, mitä DSA on, sen pidän minä, ja sen jälkeen katsotaan läpi, että minkälaisia oikeuksia verkkopalveluiden käyttäjille syntyy tässä ja minkälaisia velvollisuuksia toisaalta syntyy sitten palvelun tarjoajille. Tämän puheenvuoron pitää johtava asiantuntija Sirpa Silsteen Traficomilta. Tämän jälkeen katsotaan vähän tarkemmin kuluttajien näkökulmaa, eli minkälaisia vaikutuksia kuluttajien verkkopalveluihin on DSA:lla. Ja tästä tulee kertomaan Riikka Rosendahl, ryhmäpäällikkö kilpailu- ja kuluttajavirastolta. Tämän jälkeen vielä sitten käydään läpi, minkälaisia vaikutuksia on ei-kaupalliseen mainontaan tai kohdennettuun mainontaan ja suosittelujärjestelmiin DSA:lla ja toisaalta, että mitä muutoksia tulee alaikäisten suojeluun verkossa. Tämän puheenvuoron pitää ylitarkastaja Mika Pirttisalo tietosuojavaltuutetun toimistosta. Ja näiden viranomaispuheenvuorojen jälkeen meillä on sitten vielä yritysnäkökulmasta puheenvuoro, jonka tulee pitämään Petra Wikström, Senior Director of Public Policy Schibstediltä. Ja lopuksi meillä on sitten kysymyksiä ja keskusteluja, käydään läpi niitä yleisökysymysten perusteella. Ja tosiaan tämän koko esityksen ajan voi esittää siellä chatissa kysymyksiä. Kysymyksiin vastataan tuolla ohjelman lopussa sitten ja niihin kysymyksiin, joihin ei ehditä vastaamaan, niin ne otetaan talteen ja hyödynnetään sitten meidän jatkoviestinnässä. Ja siinä mielessä kaikki kysymykset on arvokkaita, että tiedetään sitten myöskin jatkossa, että minkälaisiin asioihin kannattaa meidän viestintää painottaa. Lisäksi materiaalit ja tämä ohjelman tallenne tallennetaan verkkosivuille ja linkki lähetetään osallistujille jälkikäteen. Mutta mennäänpä sitten siihen varsinaiseen asiaan, eli mitä tämä DSA eli digipalveluasetus on. Kuten tuossa jo Jennikin sanoin, tämä on EU-asetus, joka on suoraan sovellettavaa samanlaisena koko EU-alueella. Asetuksen tavoitteena on vähentää laitonta sisältöä internetissä ja myöskin toisaalta torjua disinformaation leviämistä. Samoin tavoitteena on lisätä palvelutarjoajien läpinäkyvyyttä, eli sitä, että miten käyttäjät tietää, kenen kanssa ovat tekemisissä ja miten heille tarjotaan palveluita. Ja tähän pyritään sillä tavalla, että näille internetpalvelun tarjoajille säädetään menettelyjä, miten toimia laittoman sisällön ja toiminnan suhteen. Ja tosiaan täällä Suomessa tämä täysin soveltaminen alkaa 17. helmikuuta tänä vuonna. No DSA, mihin tämä sitten erityisesti kehentää kohdistuu, on nimenomaan näihin internetin välityspalveluihin. Eli eri kerroksia, mitä internetin toiminnassa on, niin lähtien sieltä, että ihan tähän internetin liikenteen infraan tarjoavia palveluita, niin niihin kohdistuu joitain hyvin kevyitä velvollisuuksia, mutta sitten myöskin siitä eteenpäin ihan näihin tällaisiin varsinaisiin sisältöpalveluihin, esimerkiksi web-hotelleihin tai verkkoalustoihin ja tällaisiin verkkomarkkinapaikkoihin ja näin edelleen. Eli tällaisena karkeana yleisnyrkkisääntönä voisi ajatella, että jos esimerkiksi yritys tarjoaa kotisivujaan, vaikkapa julkaise kotisivujaan tämmöisessä webhotellissa, niin tähän webhotelliin kohdistuu näitä DSA-velvollisuuksia, jotka sitten välillisesti vaikuttaa tähän yrityksen tarjoamiin sisältöihin myöskin. Tai jos yritys vaikkapa myy tuotteitaan jonkun tämmöisen markkinapaikan eBayn tai Tori.fiin tai tämmöisen kautta, niin silloin tähän markkinapaikkaan kohdistuu velvollisuuksia ja välillisesti ne vaikuttaa sitten ostajiin ja myyjiin. Mutta toisaalta sitten, jos yritys julkaisisi omalla palvelimellaan verkkosivuja tai pitäisi verkkokauppaa myös suoraan omia tuotteitaan omassa verkkokaupassaan suoraan asiakkaalle, niin silloin DSA ei vaikuttaisi. Eli nimenomaan nämä välityspalvelut on tässä se kohderyhmä. DSA:ssa nämä velvollisuudet on jaettu sillä tavalla, että nämä toimijat on jaettu eri kategorioihin ja sitten velvollisuuden määrä ja laatu riippuu siitä, että missä kategoriassa yritys on.
Kaikki DSAn piirissä olevat yritykset voidaan sanoa olevan tällaisia välityspalveluita. Mutta jos ei kuulu mihinkään muuhun kategoriaan, niin sitten nämä esimerkiksi internetin liikenneinfrastruktuurin palveluntarjoajat on tässä välityspalvelukategoriassa. Siellä on tämmöiset kevyimmät velvollisuudet. Seuraava kategoria on tällaiset säilytyspalvelut, esimerkiksi vaikkapa pilvipalvelut tai webbihotellit ja näin edelleen. Sinne taas kohdistuu hieman enemmän velvollisuuksia. Ja seuraava kategoria, sitten taas tarkempi kategoria, on verkkoalustat, esimerkiksi tällaiset jotkut sosiaalisen median palvelut tai verkkoyhteisöt. Ja jälleen kerran heillä on sitten omat erityiset velvollisuutensa. Ja oma erityisryhmänsä on sitten nämä verkon markkinapaikat, esimerkiksi niin kuin hotellin varaussivustot tai erilaiset tavaran kauppapaikat. Ja siellä on sitten omat velvollisuutensa. Ja semmoisena vielä erityisenä ryhmänä on sitten tosiaan nämä erittäin suuret verkkoalustat ja hakukoneet, jotka on sellaisia, joilla on yli 45 miljoonaa käyttäjää. Ja nämä on sitten erikseen komission nimeämiä toimijoita, ja tuossa Jenni mainitsikin muutamia nimeltä. Ja heille sitten on vielä niin kuin laajemmat velvollisuudet. Eli aina kun mennään kategoriassa ylöspäin tuossa kuvassa, niin entiset velvollisuudet säilyy ja uusia tulee sitten lisää. Vaikka DSA:n tavoitteena on laittoman sisällön ja haitallisen toiminnan vähentäminen, niin DSA sinällään ei ota kantaa siihen, että mikä on laiton sisältö. Tai DSA:n valvonnassa ei myöskään oteta kantaa siihen, mikä on laiton sisältö. Vaan DSA asettaa nimenomaan velvollisuuksia menettelyjen suhteen. Esimerkiksi sen suhteen, että minkälaisia palveluehtoja täytyy olla toimijoilla, tai esimerkiksi millä tavalla täytyy toimia sen suhteen, että jos tehdään ilmoituksia laittomasta sisällöstä, tai jos poistetaan jonkun käyttäjän ilmoituksia ja käyttäjä valittaa siitä. Taikka esimerkiksi siitä, että millä tavalla täytyy toimia yhteistyössä viranomaisten kanssa. Ja esimerkiksi sen suhteen, että millä tavalla täytyy esittää sitten, millä tavalla käyttäjille nousee vaikkapa mainoksia tai suositteluja omaan näkymään. DSA:n valvonta, ja nyt jos ajatellaan Suomen kannalta, niin on järjestetty sillä tavalla, että pääasiallinen valvoja tosiaan on Traficom. Ja sitten omat erityisalansa on sitten myöskin kuluttaja-asiamiehellä ja tietosuojavaltuutetulla, ja heidän puheenvuoroissaan sitten käydään näitä asioita tarkemmin läpi. Ja pääsääntönä on sillä tavalla, että jos käyttäjä, joka kokee, että joku toimija ei toimi DSA mukaisesti, niin kun käyttäjä on suomalainen, niin voi ottaa aina suomalaiseen viranomaiseen yhteyttä. Ja sitten jos tämä valvottava, mihin tämä valvonta kohdistuu, on suomalainen, niin suomalainen viranomainen hoitaa sen loppuun. Tai sitten jos se on sellainen ulkomainen toimija, jolla on laillinen edustaja Suomessa samalla tavalla. Mutta jos esimerkiksi vaikkapa Facebookin tai jonkun muun tällaisen ison jätin kohdalla tulee ilmoituksia, niin ne otetaan Suomessa vastaan, mutta sitten tämä varsinainen valvonta tapahtuu sitten siellä kyseisen toimijan sijaintimaassa. Eli suomalaiset käyttäjät voi aina ottaa suomalaiseen viranomaiseen yhteyttä. Ja mikäli olisi sellainen palveluntarjoaja, jolla ei olisi kotipaikkaa tai laillista edustajaa koko EU-alueella, niin silloin minkä tahansa jäsenvaltion viranomainen voi sitten puuttua tähän asiaan. Ja samalla tavalla sääntö pätee, että Suomen voi suomalainen käyttäjä ottaa yhteyttä. Mutta tässä kaikki minun osaltani, ja päästetään seuraavaksi sitten Sirpa Silsteen kertomaan vähän tarkemmin näistä oikeuksista ja velvollisuuksista. Hyvää huomenta kaikille. Minun nimi on Sirpa Silsteen ja kerron tässä omassa osuudessani velvoitteista, jotka kuuluu tämän uuden täytäntöönpanolain mukaan Liikenne- ja viestintäviraston valvottaviksi. Myöhemmin sitten Kilpailu- ja kuluttajaviraston edustaja ja tietosuojavaltuutetun toimiston edustaja kertoo säännöksistä, jotka kuuluu sinne
niiden valvottaviksi. Tämä kansallinen täytäntöönpanolaki on nimeltään laki verkon välityspalvelujen valvonnasta. Se julkaistiin tällä viikolla ja sai säädöskokoelmassa numeron 18/2024. Ja tämä täytäntöönpanolaki on sitten myöskin se, josta löytyy säännökset niistä seuraamussäännöksistä, jotka sitten voivat tulla sovellettavaksi, jos näitä DSA:n velvoitteita ei noudata. Mutta en aio tässä esityksessä niin mennä sen tarkemmin niihin seuraamusmaksusäännöksiin, että lähdetään tosissaan liikkeelle siitä, että yritetään saada tämä neuvonta ja ohjeistus tästä asetuksen soveltamisesta ensin kaikille saataville. Nyt aloitetaan kuitenkin oikeuksista, joita DSA edellyttää palvelun käyttäjillä olevan. Ja kun puhun puuttuu nyt tämä palvelun käyttäjien oikeuksia koskeva kalvo. Olen pahoillani siitä, mutta kun puhun siis palvelun käyttäjistä, niin tarkoitan samaa asiaa kuin mistä DSA:ssa käytetään termiä palvelun vastaanottaja. Ja sillä siis tarkoitetaan luonnollista tai oikeushenkilöä, joka käyttää välityspalvelua erityisesti hakeakseen tietoa tai saattaakseen sen käytettäväksi. Nyt kaikilla käyttäjillä, myös kenellä tahansa yksityishenkilöllä tai yhteisöllä, on oltava mahdollisuus ilmoittaa palvelun tarjoajalle sen palvelussa olevasta laittomasta sisällöstä, joka voi olla myös laiton tuote tai palvelu. Ja toinen olennainen käyttäjien oikeus on oikeus ehtoihin, eli palvelun tarjoajan on annettava käyttäjien saataville oman palvelunsa käyttöehdot, ja niissä on erityisesti tuotava esiin ne perusteet, joilla palvelun tarjoaja voi rajoittaa sitä palvelunsa käyttöä. Nyt voidaan tässä todeta, että esimerkiksi nämä alustajätit, joiden osalta asetus on ollut jo voimassa viime kesästä alkaen, niitä velvoittaa säännös, jonka mukaan niiden on toimitettava tiivistelmä ehdoistaan ja Suomessa myös suomeksi selkeällä ja yksiselitteisellä kielellä. Seuraava käyttäjien oikeus, joka on erittäin olennainen, koskee sitä tilannetta, että alusta poistaa sinne toimitettua sisältöä. Ja tällöin sisällön toimittaneella käyttäjällä on oikeus saada ilmoitus poistamisesta ja selkeät ja täsmälliset perustelut sille, miksi poistettu aineisto on esimerkiksi palvelun tarjoajan käyttöehtojen vastaista tai millä perusteella se on laitonta. Viime vaiheessa käyttäjällä on oikeus sitten myöskin vastustaa tällaista alustan päätöstä, eli jos se sisällön toimittanut käyttäjä ei ole tyytyväinen päätökseen, sillä on oikeus hakea palvelun tarjoajalta siihen päätökseen muutosta. Verkkoalustojen on tätä varten tarjottava tehokas ja maksuton sisäinen valitusten käsittelyjärjestelmä. Nyt sitten saadaan oikea kalvokin näytölle. Palvelukäyttäjä voi sitten myös menettää näitä oikeuksiaan, eli tekemällä toistuvasti ilmeisen perusteettomia ilmoituksia ja valituksia tai toimittamalla toistuvasti ilmeisen laitonta sisältöä sinne alustalle. Verkkoalustan käyttäminen laittoman sisällön levittämiseen on kielletty. Myös ilmoitus- ja valitusjärjestelmän väärinkäyttö on kielletty. Näissä tilanteissa verkkoalustan olisi keskeytettävä kohtuulliseksi ajaksi ja ennakkovaroituksen annettuaan palvelun tarjoaminen käyttäjille, jotka tekee toistuvasti
perusteettomia ilmoituksia tai valituksia tai käyttäjille, jotka toistuvasti toimittavat ilmeisen laitonta sisältöä sinne alustalle. Näitä tietoja olisi pidettävä ilmeisen laittomana sisältönä ja ilmoituksia tai valituksia ilmeisen perusteettomina, jos maallikolle on ilman asiasisällön analyysiä ilmiselvää, että sisältö on laitonta tai että ne ilmoitukset tai valitukset ovat perusteettomia. Nämä olikin näköjään väärinpäin täällä. Eli tässä seuraavana oli se kalvo, josta puhuin tuossa alkuun, eli palvelun käyttäjiä koskeva. Mutta sitten siirrytään näihin välityspalvelun tarjoajien velvoitteisiin. Ja ensin alkuun puhutaan kaikista välityspalvelun tarjoajista, eli säilytyspalvelujen lisäksi myös ne välityspalvelun tarjoajat, jotka kuuluvat kategoriaan pelkkä siirtotoiminta, jossa ovat esimerkiksi internetyhteyksien tarjoajat ja välimuistiin tallentaminen, joihin kuuluvat esimerkiksi sisällön jakeluverkot. Nyt kaikkia välityspalvelun tarjoajia koskee etenkin velvoite järjestää niin käyttäjien yhteydenottoja varten kuin viranomaistenkin yhteydenottoja varten yhteyspisteet. Eli sähköinen yhteyspiste pitää olla siellä verkkosivuilla helposti suoraan ja nopeasti käytettävissä. Viranomaisten yhteyspisteisiin liittyy myös vaatimus, jonka mukaan niiden tietojen julkaisun yhteydessä on täsmennettävä siihen viestintään käytettävissä oleva jäsenvaltion virallinen kieli tai kielet. Ja lisäksi kieli, joka on mahdollisimman monen unionin kansalaisen hyvin ymmärtämä. Toinen olennainen kaikkia välityspalvelun tarjoajia koskeva velvoite on velvoite käyttöehtojen julkaisemisesta. Ja vaikka siis välityspalvelun tarjoajien sopimusvapautta lähtökohtaisesti kunnioitetaan, niin tässä DSAn säätämisvaiheessa katsottiin, että tiettyjä palvelun tarjoajien ehtojen sisältöä ja soveltamista noudattamisen valvontaa koskevia sääntöjä on tarpeen antaa sen vuoksi, että saavutetaan avoimuus ja myös palvelun vastaanottajien suojelemisen vuoksi. Näissä välityspalvelun tarjoajien ehdoissa on ennen kaikkea oltava tiedot niistä toimintaperiaatteista, menettelyistä ja toimenpiteistä, joita käytetään sen sisällön moderointiin, mukaan lukien algoritminen päätöksenteko ja ihmisen suorittama arviointi. Näiden rajoitusten soveltamisessa on kiinnitettävä erityistä huomiota perusoikeuksien ja vapauksien sekä tiedotusvälineiden vapauden ja moniarvoisuuden toteutumiseen. Mainittakoon vielä, että verkkoalustoilla on näissä käyttöehdoissaan oltavat tiedot niiden sisäisen valitusten käsittelyjärjestelmän menettelysäännöistä. Kaikkia välityspalvelun tarjoajia edelleen koskee määräykset toteuttaa toimia laitonta sisältöä vastaan. Se tarkoittaa silloin sitä, että näiden palveluntarjoajien on reagoitava kansalliselta oikeus- tai hallintoviranomaiselta saapuvaan määräykseen toteuttaa toimia palvelussaan tiettyä laitonta sisältöä vastaan, taikka määräykseen antaa tietoja esimerkiksi palvelunsa vastaanottajista. Vähintään tässä tilanteessa palvelun tarjoajan on ilmoitettava määräyksen lähettäneelle viranomaiselle niistä jatkotoimista, joita palvelun tarjoaja on määräyksen johdosta toteuttanut, ja siinä täsmennettävä pantiinko määräys täytäntöön, ja jos pantiin, niin täytäntöön panon ajankohta. Seuraavat avoimuusraportointivelvoitteet koskevat kaikkia välityspalvelun tarjoajia lukuun ottamatta mikro- ja pienyrityksiä. Nyt
Tällainen pieni yritys on komission suosituksen mukaan yritys, jonka palveluksessa on vähemmän kuin 50 työntekijää ja jonka vuosiliikevaihto tai taseen loppusumma on enintään 10 miljoonaa. Eli niitä nämä seuraavat velvoitteet eivät sitten koskisi. Nyt mun on pakko kyllä anteeksi vaan luntata omista näistä papereistani täällä. Eli kaikkien välityspalvelun tarjoajien on julkaistava vähintään kerran vuodessa koneluettava ja selkeä raportti kaikesta sisällön moderoinnista, mukana muun muassa tieto automatisoitujen välineiden käytöstä. Näihin raportteihin on tapauksen mukaan sisällytettävä tiedot viranomaisilta vastaanotetuista määräyksistä, tiedot laiton sisältöilmoitusten lukumääristä laittoman sisällön tyypin mukaan jaoteltuna ja luotettujen ilmoittajien ilmoitusten lukumäärät ja toteutetut toimet. Lisäksi siellä on tapauksen mukaan ilmoitettava sisäisten valitusten käsittelyjärjestelmien kautta vastaanotettujen valitusten määrä. Ja tässä yhteydessä haluaisin mainita, että komissiossa on parhaillaan käynnissä kaikille avoin kuuleminen näiden avoimuusraportointivelvollisuuksien johdosta. Eli siellä ollaan valmistelemassa täytäntöönpanosäädöstä, jossa vahvistetaan mallit näiden raporttien muodolle, sisällölle ja muille yksityiskohdille. Tämä kuuleminen on parhaillaan siis avoinna. Me päättyy ensi keskiviikkona 24.1. puolilta öin Brysselin aikaa. Ja me laitamme nyt sinne chattiin linkin tähän kuulemiseen niin, että kaikki, joilla on asiaan intressiä, niin pääsevät sinne sitten kommentoimaan tätä. Seuraavaksi mennään velvoitteisiin, jotka koskevat säilytyspalvelun tarjoajia mukaan lukien verkkoalustat. Kaikkia säilytyspalvelun tarjoajia koskee velvoite ottaa käyttöön ilmoitusmenettely, jossa kuka tahansa voi tehdä ilmoituksen palvelussa olevasta laittomasta sisällöstä. Tämän ilmoituksessa on oltava mahdollista selvittää se syy, jonka vuoksi ilmoituksen tehnyt katsoo kyseisen sisällön olevan laitonta sisältöä. Lisäksi on oltava mahdollisuus ilmoittaa selkeästi kyseisen sisällön sijainti. Väärinkäytön välttämiseksi ilmoittaja olisi pyydettävä ilmoittamaan henkilöllisyytensä, ellei sitten kysymyksessä ole lapsen seksuaalista hyväksikäyttöä tai lapsipornoa koskevan sisällön ilmoittamisesta, jolloin tätä henkilöllisyyttä ei ole välttämätöntä toimittaa. Mutta niin silloin, kun ilmoittaja on yhteystietonsa palveluntarjoajalle toimittanut, niin palveluntarjoajan on lähetettävä tälle ilmoituksen tehneelle ensinnäkin kuittaus siitä ilmoituksen vastaanottamisesta. Sen jälkeen palveluntarjoajan on tehtävä päätöksensä sen ilmoituksen johdosta oikea-aikaisesti, huolellisesti ja objektiivisesti. Kun palveluntarjoaja on tehnyt päätöksensä ilmoituksen johdosta, sen on ilmoitettava siitä tälle ilmoituksen tehneelle ja myös kerrottava sitten mahdollisista muutoksen hakukeinoista. Jos tällainen ilmoitus sisältää riittävästi tietoa, jonka avulla huolellinen säilytyspalvelujen tarjoaja voi ilman yksityiskohtaista oikeudellista tutkintaa tunnistaa, että on selvää, että se sisältö on laitonta, ilmoituksen olisi katsottava antavan tosiasiallisen tiedon laittomuudesta. Tämä tarkoittaisi silloin sitä, että palvelun tarjoaja ei voisi enää vedota niihin digipalveluasetuksen vastuuvapaussäännöksiin.
silloin kun palveluntarjoaja rajoittaa palvelunsa käyttöä, sen on esitettävä selkeät ja täsmälliset perustelut palvelun rajoittamiselle. Esimerkiksi laittomaksi väitetyn sisällön osalta pitää olla viittaus siihen oikeudelliseen perusteeseen, joka siinä palvelun tarjoajan tulkinnan mukaan on se, mihin tämä sisällön laittomuus aiheutuu. Ja siihen on myöskin sitten esitettävä ne perusteet, minkä vuoksi, tosiseikat ja olosuhteet, minkä vuoksi palvelun tarjoaja on tähän tulkintaansa päätynyt. Jos kysymys on yhteensopimattomuudesta palvelun ehtojen kanssa, palvelun tarjoajan on esitettävä viittaus kyseessä olevaan kohtaan ehdoissa ja selvitys myös siitä, miksi tietoja pidetään yhteensopimattomina tällä perusteella. Palvelun tarjoajan on myös perusteluissaan kerrottava, onko se päätösseurausta oma-aloitteisesta tutkimuksesta vai ilmoituksesta. Ilmoituksen tekijä on näissä tilanteissa kuitenkin kerrottava vain silloin, jos se on ehdottoman välttämätöntä sisällön laittomuuden tunnistamiseksi. Tällaisia tilanteita voisi tulla esimerkiksi, kun on kysymyksessä teollis- ja tekijän oikeuksien loukkauksia koskevista tapauksista. Perusteluvelvollisuus ei koske niitä tapauksia, joissa sisältöä rajoitetaan oikeus- tai hallintoviranomaisten antamien määräysten perusteella, eikä sitä myöskään sovelleta harhauttavaan suurivolyymiseen kaupallisen sisältöön, jota levitetään palvelun tarkoituksellisella manipuloinnilla, erityisesti palvelun epäaidolla käytöllä, kuten bottien tai valettilien käytöllä. Ja perusteluissa on myös aina kerrottava käyttäjälle käytössä olevista oikeussuojakeinoista. Edelleenkin kaikkia säilytyspalvelun tarjoajia koskeva velvoite on ilmoittaa poliisille tietoonsa tulleesta tapahtuneesta, tapahtumassa olevasta tai todennäköisesti tapahtuvasta rikoksesta, johon liittyy uhka ihmisen hengelle tai turvallisuudelle. Huomattavaa on kuitenkin, että digipalveluasetus ei muodosta oikeusperustaa palvelujen vastaanottajien profiloinnille niin, että säilytyspalvelujen tarjoajat voisivat mahdollisesti tunnistaa rikoksia. Ja tässä ilmoittaessaan asiasta poliisille säilytyspalvelujen tarjoajien olisi noudatettava myös muita yksilöiden oikeuksien ja vapauksien suojelemiseksi sovellettavia unionin tai kansallisen lainsäädännön sääntöjä. Sitten mennään velvoitteisiin, jotka koskevat verkkoalustoja, ja nyt kysymyksessä olevat velvoitteet eivät velvoita näitä pieniä yrityksiä, jotka olivat siis niitä, joissa on vähemmän kuin 50 työntekijää ja jonka vuosiliikevaihto tai taseen loppusumma on enintään 10 miljoonaa euroa. Näiden verkkoalustojen on tarjottava palvelun käyttäjälle helppokäyttöinen sähköinen ja maksuton järjestelmä valitusten tekemiselle. Ja tämän valitusjärjestelmän on oltava käyttäjän käytettävissä vähintään 6 kuukauden ajan sellaisesta päätöksestä, jonka verkkoalusta on tehnyt ilmoituksesta, joka koskee epäiltyä laitonta sisältöä. Ja myöskin päätöksestä, jolla verkkoalusta on käyttöä rajoittanut. Tämän järjestelmän on tehtävä mahdolliseksi ja helpotettava riittävän täsmällisten ja perusteltujen valitusten tekeminen. Siinä ei esimerkiksi saisi asettaa muodollisia vaatimuksia, kuten vaatimuksia viitata tiettyihin asiaan liittyviin oikeussääntöihin, eikä myöskään vaatimusta laatia muita oikeudellisia selvityksiä. Valitukset on käsiteltävä oikea-aikaisesti, syrjimättömästi, huolellisesti ja ei-mielivaltaisesti. Ja se on tehtävä pätevän henkilöstön valvonnassa, eli ei yksinomaan automatisoiduilla välineillä.
Verkkoalustan on sitten ilmoitettava valittajalle tästä päätöksestään ja mahdollisuudesta tuomioistuinten ulkopuolisen riidan ratkaisuun sekä muista käytettävissä olevista muutoksen hakukeinoista. Jos valitus on riittävästi perusteltu, päätös on peruutettava viivyttelemättä. Tuomioistuinten ulkopuolisesta riidanratkaisusta. Tuomioistuinten ulkopuoliset riidanratkaisuelimet ovat sellaisia, jotka digitaalisten palvelujen koordinaattori pyynnöstä sertifioi jäsenvaltioon sijoittautuneen tuomioistuimen ulkopuolisen riidanratkaisuelimen hakemuksesta. Ja sen tuomioistuimen on tarkoitus käsitellä välityspalvelujen tarjoajien ja palvelun vastaanottajien välisiä sisällön moderointiin ja käyttäjätilien sulkemiseen liittyviä riitoja. Verkkoalustoilla on velvollisuus julkaista tieto mahdollisuudesta tällaisen tuomioistuimen ulkopuolisen riidanratkaisuelimen käyttöön, kun sellainen on saataville nimenomaan kyseisiin riitoihin. Näiden tuomioistuinten on oltava puolueettomia ja riippumattomia myös taloudellisesti. Niissä on oltava tarvittava asiantuntemus, eivätkä jäsenten palkkiot saa olla kytköksissä sen riidan lopputulokseen. Niiden tuomioistuinten on myös oltava sähköisten viestintäteknologioiden välityksellä käytettävissä. Suomeen ei ainakaan aivan näillä näkymin olla perustamassa tuomioistuinten ulkopuolista riidan ratkaisuelintä. Käyttäjällähän on kuitenkin aina oltava mahdollisuus saattaa se riita yleisen tuomioistuimen käsiteltäväksi. Verkkoalustojen velvollisuus toteuttaa toimia väärinkäytöksiä vastaan. Eli tilanteet, joissa verkkoalustan on keskeytettävä kohtuulliseksi ajaksi ja ennakkovaroituksen annettuaan. Palvelun tarjoaminen ensinnäkin käyttäjälle, joka toistuvasti toimittaa ilmeisen laitonta sisältöä, ja ilmoitusten ja valitusten käsittely, jos käyttäjän ilmoitukset tai valitukset ovat toistuvasti ilmeisen perusteettomia. Verkkoalustan on näitä päätöksiä tehdessään otettava huomioon kaikki asiaan kuuluvat tosiasiat ja olosuhteet, kuten ilmoitusten tai valitusten absoluuttinen lukumäärä sekä suhteellinen osuus kokonaismäärästä tiettynä ajanjaksona. Myös väärinkäytön vakavuus, laittoman sisällön luonne ja siitä aiheutuneiden seurausten vakavuus tulee ottaa huomioon päätöksiä tehdessä. Tähän on jo aiemmin viitattu, milloin tietoja olisi pidettävä ilmeisen laittomina ja ilmoituksia ja valituksia ilmeisen perusteettomina. Kysymyksessä oli siis tilanteet, jos maallikolle on ilman asiasisällön analyysiä ilmiselvää, että se sisältö on laitonta tai että ilmoitukset tai valitukset ovat perusteettomia. Näiden verkkoalustojen olisi mainittava näissä ehdoissaan myös esimerkkejä niistä tosiasioista ja olosuhteista, jotka ne ottavat huomioon arvioidessaan, onko tiettyä käyttäytymistä pidettävä väärinkäyttönä ja määräätessään sen keskeytyksen keston. Verkkoalustoille on säädetty myös omia avoimuusraportointivelvoitteita. Eli niiden aiemmin kaikkia välityspalvelun tarjoajia koskevien velvoitteiden lisäksi. Verkkoalustojen on siis avoimuusraportointivelvoitteissaan kerrottava tuomioistuinten ulkopuolisten riidanratkaisuelinten käsittelemistä riidoista ja niiden ratkaisuista. Lisäksi niiden on kerrottava palvelun tarjonnan ja ilmoitusten sekä valitusten käsittelyn keskeytyksistä.
Verkkoalustoja koskee myös velvoite julkaista siellä verkkosivuilla tieto sen palvelun kuukausittaisista käyttäjämääristä. Ja tämä velvoite on ollut voimassa jo viime vuoden helmikuusta lähtien, ja säännöksen mukaan nämä käyttäjämäärätiedot olisi sitten päivitettävä 6 kuukauden välein siellä verkkosivuilla. Komissio on antanut ohjeita näiden aktiivisten vastaanottajien määrien laskemisesta, ja me laitamme nyt sinne chattiin linkin siihen komission ohjeeseen niin, että sen voi käydä sieltä tarvittaessa katsomassa. Sen verran tästä voi ehkä kuitenkin todeta, että kysymyksessä käsitykseni mukaan on velvoite, joka on kytköksissä siihen, että saadaan selville nämä erittäin suuret palvelujen tarjoajat, eli joilla on enemmän kuin 45 miljoonaa aktiivista käyttäjää EU:n alueella. Mutta velvoite koskee siis tästä huolimatta ihan kaikkia verkkoalustoja, lukuun ottamatta näitä mikro- ja pienyrityksiä. Näiden verkkoalustojen on myös ilmoitettava rajoituspäätöksensä perusteluineen komission tietokantaan, ja komissio ylläpitää ja julkaisee tätä tietokantaa, joka sisältää kaikkien EU-alueella olevien verkkoalustojen päätökset ja perustelut, kun ne poistavat tietoa tai muulla tavoin rajoittavat niiden saatavuutta tai pääsyä niihin. Ja jotta tämä tietokanta pysyisi jatkuvasti ajan tasalla, verkkoalustojen tarjoajien olisi toimitettava päätökset ja perustelut vakiomuodossa viipymättä sen jälkeen, kun se on tehnyt rajoituspäätöksensä. Tässä yhteydessä muistuttaisin siitä komission kuulemisesta, johon laitoimme linkin sinne chattisivuille. Siihen kannattaa käydä kommentoimassa. Sitten muutaman sanan verkon markkinapaikkojen velvoitteista, jotka sitten myöskään eivät koske näitä mikro- ja pienyrityksiä. Kun puhun verkon markkinapaikasta, tarkoitan sitä, mistä DSA:ssa käytetään termiä verkkoalusta, joka antaa kuluttajille mahdollisuuden tehdä etäsopimuksia elinkeinon harjoittajien kanssa. Ja näistä verkon markkinapaikkoja koskevista velvoitteista kerron ainoastaan siltä osin, kuin niiden valvonta kuuluu Traficomin vastuulle. Ensimmäinen näistä on elinkeinon harjoittajan jäljitettävyysvelvoite, ja sen mukaan verkon markkinapaikan on etukäteen vaadittava elinkeinon harjoittajalta sen tunnistamiseen liittyvät tiedot sekä lisäksi tiedot yrityksen maksutileistä ja omaehtoinen vakuutus siitä, että yritys tarjoaa ainoastaan säädösten mukaisia tuotteita ja palveluja. Tämän verkkomarkkinapaikan on tarkistettava elinkeinonharjoittajien toimittamien tietojen luotettavuus. Jos on olemassa perusteltu syy epäillä niiden tietojen paikkansa pitävyyttä, sen on pyydettävä elinkeinonharjoittajaa korjaamaan se virheellinen tai puutteellinen tai vanhentunut tieto. Silloin jos näitä tietoja ei sitten oikaista, niin verkon markkinapaikana keskeytettävä se palvelun tarjoaminen elinkeinon harjoittajalle siinä tilanteessa. Ja tätä vaatimusta sovelletaan myös sellaisiin elinkeinon harjoittajiin, jotka sopimusperusteisesti viestivät tuotteista tai palveluista tuotemerkkien puolesta. Toinen verkon markkinapaikkoja koskeva velvoite liittyy niiden markkinapaikkasivustojen suunnitteluun ja järjestelyyn. Eli verkon markkinapaikan on varmistettava, että elinkeinon harjoittaja voi noudattaa sille kuuluvia velvollisuuksia, antaa vaadittavat yhteystiedot sekä tuotteiden tunnistamista ja vaatimusten mukaisuutta
ja tuoteturvallisuutta koskevia tietoja. Tämän verkon markkinapaikan olisi parhaansa mukaan arvioitava näiden toimitettujen tietojen kattavuutta ennen kuin se myynti sillä markkinapaikkasivustolla alkaa. Sitten sen jälkeen, kun se myynti on alkanut, tällä verkon markkinapaikalla olisi velvollisuus satunnaisesti tarkastaa, onko ne tarjotut tuotteet tai palvelut tunnistettu laittomiksi jossain virallisessa, vapaasti käytettävissä olevassa ja koneluettavassa verkkotietokannassa tai verkkosivustolla. Tästä ei kuitenkaan saisi tulla verkon markkinapaikoille velvoitetta valvoa yleisesti elinkeinonharjoittajien tarjoamia tuotteita tai palveluja tai yleistä tiedonhankintavelvoitetta. Sen jälkeen sanon vielä muutaman sanan luotetuista ilmoittajista. Eli luotettujen ilmoittajien ilmoitukset ovat sellaisia, että verkkoalustojen on varmistettava niiden käsittely ensisijaisesti ja ilman viivytystä. Ja mikä sitten on luotettu ilmoittaja? Se voi olla mikä tahansa yhteisö, joka hakee tätä luotetun ilmoittajan statusta. Ja Suomessa se hakeminen tehdään silloin Traficomille, eli kussakin maassa olevalle digitaalisten palvelujen koordinaattoriviranomaiselle. Traficom voi hakemuksesta myöntää tämän luotetun ilmoittajan aseman silloin, kun yhteisö täyttää siinä asetuksessa säädetyt edellytykset, joita ovat, että yhteisöllä on erityistä asiantuntemusta ja pätevyyttä tietyn tyyppisen laittoman sisällön havaitsemisessa, tunnistamisessa ja siitä ilmoittamisessa. Lisäksi sen täytyy olla riippumaton suhteessa kaikkiin verkkoalustojen tarjoajiin. Myös huolellisuus ja tarkkuus ja objektiivisuus on yksi näistä statuksen saamisen kriteereistä. Tässä kohtaa mainostaisin tämmöistä online-tilaisuutta, joka ollaan järjestämässä eri jäsenmaiden koordinaattoriviranomaisten yhteisvoimin ensi viikolla, tasan viikon päästä perjantaina, liittyen näiden nimenomaan luotettujen ilmoittajien asemaan ja sisällön parempaan moderointiin. Ja sinne chattiin laitetaan nyt linkki myös tähän tilaisuuteen ilmoittautumiseksi. Viimeiseksi muutama sana hyväksytyistä tutkijoista. Eli digijättien on annettava näille hyväksytyille tutkijoille tutkimusta varten pääsy niiden dataan järjestelmäriskien havaitsemiseksi, tunnistamiseksi ja ymmärtämiseksi, riskiä vähentävien toimenpiteiden asianmukaisuuden, tehokkuuden ja vaikutusten arvioimiseksi. Ja hyväksytty tutkija on sellainen, jollekka asema on myönnetty hakemuksesta ja niiden täytyy täyttää tietyt DSA-vaatimukset. Tämän hyväksytyn tutkijan aseman myöntää sen digijätin sijoittautumismaan digitaalisten palvelujen koordinaattori. Hakemukset voi toimittaa myös Traficomille, mutta ensisijaisesti se tietenkin on varmaan hyvä toimittaa suoraan sinne asiasta päättävän digitaalisten palvelujen koordinaattorille. Kiitän tässä vaiheessa omasta puolestani ja annan seuraavaksi vuoron Kilpailu- ja kuluttajaviraston edustajalle. Tervetuloa mukaan kuulemaan vaikutuksista kuluttajien verkkopalveluihin. Olen Riikka Rosendahl ja toimin ryhmäpäällikkönä kuluttaja-asiamiehen valvontatoiminnassa. Kuluttaja-asiamies on Kilpailu- ja kuluttajaviraston yhteydessä toimiva valvontaviranomainen.
kuluttaja-asiamiehen toimintaa leimaa kollektiivinen näkökulma. Tämä tarkoittaa ensinnäkin sitä, että kuluttaja-asiamies ei ratko yksittäisiä riitatilanteita. Kuluttajien yksittäisiin ongelmiin on saatavissa neuvontaa ja sovitteluapua KKV:n kuluttajaneuvonnan puolelta. Ja vaihtoehtoisena riidanratkaisuelimenä tällaisia riitoja ratkoo eri viranomainen kuluttajariitalautakunta. Kuluttaja-asiamiehen on toiminnassaan keskityttävä kuluttajien kannalta merkittävimpiin markkinoihin ja ongelmatilanteisiin. Katsomme hyvin isoja kokonaisuuksia ja pyrimme aikaansaamaan sen, että laittomuudet vähenee markkinoilla ja kuluttajien asema paranee. Valvontatyön lisäksi olemme aktiivinen vaikuttaja myös lainsäädäntötyön puolella. Niinpä sitten, kun kuluttaja-asiamies tarkastelee verkkoalustoja, niin ensimmäinen tärkeä havainto on se, että lainsäädäntö jakaa velvoitteet ja vastuut sen mukaan, minkälaisen roolin toimija ottaa. Alustakin voi omassa liiketoiminnassaan harkita sen, kuinka kapeasti tai laajasti se toimii, miten se omilla sopimuksillaan järjestää erilaisia liiketoiminnan haaroja. Kuluttaja-asiamiehen näkökulmasta alustat eivät ole ainoastaan välityspalveluiden tarjoajia. Tässä kuvassa on hahmoteltu ainakin kolme roolia, jossa alusta voi toimia. Alusta voi ensinnäkin tarjota omia palveluitaan. Alustat on digitaalisia palveluita. Niitä tarjotaan sekä alustoilla toimiville muille elinkeinonharjoittajille, että sitten suoraan kuluttajille. Alusta voi ottaa välittäjän roolia kaupankäynnissä silloin, kun myyjälle tarjotaan mahdollisuus tehdä kauppasopimuksia alustan kautta, myydä myyjän tavaroita ja palveluita alustan yli suoraan kuluttajille. Ja näiden lisäksi alusta voi suorittaa markkinointia, toimia muiden elinkeinonharjoittajien puolesta tai lukuun markkinoinnin jakamisessa. Jotkut alustat osallistuvat aktiivisesti myös markkinoinnin suunnitteluun. Digipalveluasetuksessa kuluttaja-asiamiehelle on määritetty valvontatehtävää nimenomaan verkkoalustoihin liittyen ja samassa hengessä, kun valvontatehtävää jo on kuluttajansuojalainsäädännön puolelta, eli vain sellaisten suhteiden osalta, joissa on kyse elinkeinonharjoittajan ja kuluttajan välisistä suhteista. Kuten kuvassa näkyy, alustojen toiminnassa on todella monenlaisia relaatioita. Kaikki ei ole B2C, elinkeinonharjoittajalta kuluttajalle. Siellä on myös elinkeinonharjoittajien välisiä, samoin siellä on vertaisten välisiä, vaikkapa kahden kuluttajan keskinäistä toimintaa. Mutta digipalveluasetuksessa siis kuluttaja-asiamiehen valvottavaksi B2C ja verkkoalustan velvoitteet. Verkkoalustan velvoitteista nämä neljä tulevat kuluttaja-asiamiehen valvottaviksi. Ensinnäkin siellä on selkeitä kieltoja. Pimeiden käytäntöjen kielto, eli harhauttamisen ja manipuloinnin kielto omissa palveluissa alustan verkkorajapinnoilla. Piilomainonnan kielto ja velvoite siihen, että markkinointi on tunnistettavaa. Siitä käy heti selkeästi ilmi kaupallinen tarkoitus, samoin kuin se, kuka on mainostava taho. Kuluttaja-asiamiehellä ei kuitenkaan ole toimivaltaa muun kuin kaupallisen markkinoinnin osalta. Tämäkin rajaus on samanlainen kuin kuluttajansuojalain puolelta jo vanhastaan on. Näiden selkeiden kieltojen lisäksi tulee sitten toimintavelvoitteita, identiteettitiedon julkaisemisen velvoite alustoille tarkoittaa sitä, että markkinapaikka-alustojen on julkaistava tieto heidän kauttaan toimivista myyjistä ihan nimeä myöten. Ja toisaalta sitten toimintavelvoitteena alustan velvoite
ilmoittaa kuluttajille sellaisista tilanteista, jossa kuluttaja on alustan kautta ostanut lainvastaisen tuotteen tai palvelun. Ja kun katsoo digipalveluasetuksen englanninkielistä kieliversiota, niin sieltä käy hieman selvemmin ilmi se, että tässä on tarkoitus luoda ihan kontaktointivelvoite. Ensisijaisesti siis otettava yhteys ihan niihin yksittäisiin kuluttajiin, ja mikäli yhteystietoja ei ole, sitten tieto julkaistaan yleisemmin alustan sivuilla. Jotakin ohjeistusta DSA:sta jo on tänään puheenvuoron pitävien viranomaisten verkkosivuilla, ja ohjeistus täydentyy koko ajan. Toivottavasti tämänkin tilaisuuden aikaan käytätte aktiivisesti chattikenttää ja laitatte sinne ajatuksia ja toiveita. Tässä vaiheessa kuitenkin jo ensimmäiset tärpit näistä neljästä kuluttaja-asiamiehen valvottavaksi tulevasta. Pimeiden käytäntöjen osalta kannattaa nyt jo viivyttelemättä tarkistaa verkkorajan pinnat ja arvioida niitä siltä kannalta, onko siellä tämän kaltaista kiellettyä harhauttamista tai manipulointia. Sen jälkeen, kun tekniset muutokset on tehty, niin vielä kannattaa varmistaa, että ne todella on viety käytäntöön ja millä tavoin näkymät näkyvät kuluttajille päin. Esimerkiksi sellainen käytännön seikka, kun onhan kaikki valinnat tuotu avoimesti tarjolle, eikä niitä ole piilotettu järjestelmän käyttöasetuksiin ja siellä vielä mahdollisesti valmiiksi rastitettu pikemminkin palveluntarjoajan haluamalla tavalla. Nämä kannattaa antaa ihan avoimesti kuluttajan rastitettavaksi ja ohjata kuluttaja tekemään valinnat omaehtoisesti. Markkinoinnin tunnistettavuuden osalta kannattaa tarkistaa muun muassa se, että alustalla on tekninen toiminto kaupallisen markkinoinnin merkitsemiseen. Ja sen jälkeen, kun tällainen toiminto on saatu tuotantoon ja käyttöön, vielä varmistaa se, että alustalla toimivat elinkeinonharjoittajat todella käyttävät tätä merkintätyökalua. Identiteettitiedon jakamisen osalta Traficomin puheenvuorossa jo kerrottiinkin siitä, että alustalla on tietty oikeus ja velvollisuus saada tiedot myyjiltä. Julkaiseminen tarkoittaa sitä, että kannattaa tarkistaa se, että tällainen kohta siellä alustoilla jo on, minkä yhteydessä tiedot voidaan julkaista, ja että se on sen tarjotun hyödykkeen yhteydessä. Ja tässäkin käyttöönoton jälkeen kannattaa vielä varmistaa, että elinkeinonharjoittajat omalta osaltaan ja siltä osin, kun heidän käyttöönsä on tuotu tämä tiedon kertomisen mahdollisuus, niin aktiivisesti sitä käyttävät. Tietojen on oltava selkeästi ja ymmärrettävästi esillä. Näitäkään tietoja ei saa piilotella pikkuprinttiin tai moninkertaisten linkitysten alle. Laittomista tuotteista ja palveluista kerrottava tieto, niin kuin jo mainitsinkin, on varoitusluonteista ja sen takia alustalle on tässä annettu omat velvoitteensa ja toimijaroolia, koska ihan yleisesti tiedossa on, että tällaisia lainvastaisia hyödykkeitä tarjoavat tahot saattavat kadota hyvinkin nopeasti tai he saattavat piilotella yhteystietoja niin, että kuluttajien on vaikea saada yhteyttä heihin, eivätkä he varsinkaan itse aktiivisesti ole sitä julkaisemassa, että hups, nyt tulikin myytyä laiton tuote. Tältä osin tässä yhteydessä mainitsisin jo, että EU on antanut tuoteturvallisuuden osalta uuden tuoteturvallisuussäädöksen. Sen soveltaminen alkaa joulukuussa. Ja sieltä löytyy samankaltaisia velvoitteita alustoille silloin, kun on kyse tuoteturvallisuutta vaarantavista hyödykkeistä. Kannattaa siis perehtyä myös siihen, jos
on markkinapaikka-alustan tarjoaja. Digipalveluasetus ei saa etusijaa suhteessa kuluttajansuojalakiin. Tämä tarkoittaa siis sitä, että alustan ja kaikkien alustalla toimivien elinkeinonharjoittajien on noudatettava myös kuluttajansuojalainsäädäntöä. Sieltä löytyy keskeisiä kohtia liittyen etämyynnin menettelytapoihin, kaupallisten menettelyjen, kuten markkinoinnin ja asiakaspalvelun menettelytapoihin, kohtuuttomien sopimusehtojen kielto sekä virhevastuusäädöksiä. Ja tämä kuluttajansuojalainsäädännön vankka perusta, joka on monilta osin jo nykypäivänä EU-säädöksiin perustuvaa, on yhteistä pohjaa kaikille elinkeinonharjoittajille. Digipalveluasetus kuluttaja-asiamiehen silmin tuo lisävelvoitteita, jotka koskevat vain verkkoalustoja ja ikään kuin asettuvat tämän kuluttajansuojalainsäädännön kehikon päälle pisteiksi. Kannattaa tiedostaa myös se, että sekä kuluttajansuojalain että digipalveluasetuksen säädöksistä seuraa se, että laiminlyönti voi johtaa siihen, että verkkoalustaa ei kohdella välittäjänä tai että verkkoalusta ei tietysti tilanteessa saakaan vastuuvapautta. Alueellinen toimivalta tuli jo mainituksi Traficomin puolelta, mutta kuluttaja-asiamiehellä tässäkin on samanlaista kerroksellisuutta. Kuluttajansuojalainsäädännön puolelta alueellinen ja kansainvälinen toimivalta määräytyy kohdemaan mukaan, eli minkä maan kuluttajille palveluita tarjotaan. DSA:ssa lähtökohtana on alkuperämaa, eli valvojana on sen maan viranomaiset, josta käsin palveluja tarjotaan. Meitä on usein kysytty, että miten sitten kolmansien maiden palveluntarjoajat ja myyjät. Kyllä heidänkin osaltaan kuluttaja-asiamiehellä on toimivaltaa. Rajat ylittävät tilanteet kuitenkin nykyaikana usein hoidetaan EU-maiden viranomaisten valvontayhteistyössä. Voi esimerkiksi verkosta nyt jo hakea EU-CPC Coordinated Actions. Sieltä löytyy useita kuluttajansuojalainsäädännön pohjalta jo annettuja ratkaisuja alustoille. Ja tämän kaltaista yhteistyötä alkaa pikkuhiljaa muodostua sitten digipalveluasetuksenkin puitteissa. Kannustamme käyttäjiä olemaan aktiivisia ja kertomaan havaituista laittomuuksista. Nopein tapa vaikuttaa ja saada alustat puuttumaan laittomuuksiin on tehdä ilmoitus ensin alustalle. Käyttäjän ei tarvitse miettiä, että missä roolissa verkkopalvelun tarjoaja on. Sekä verkkoalustoilla että säilytyspalveluntarjoajilla on velvoite perehtyä näihin ilmoituksiin. He pystyvät myös puuttumaan lainvastaisuuksiin omien käyttöehtojensa pohjalta. Jos sitten on havaintoja toistuvista laittomuuksista ja siitä, että muutosta siellä verkkopalvelun puolella ei tapahdu, kannattaa ilmoittaa valvojalle. Kuluttaja-asiamiehen osalta ilmoituskanava on nyt jo auki meidän verkkosivuilla. Kiitos minun puolestani ja seuraavaksi vuorossa tietosuojavaltuutetun toimisto. Hyvää huomenta vaan minunkin puolestani tietosuojavaltuutetun toimistolta. Minä olen Mika Pirttisalo, ylitarkastaja. Ja hoidan yksityisen sektorin tietosuoja-asioita, mukaan lukien suoramarkkinointi ja digipalveluasetus. Ja kerron teille tänään, että minkä tyyppisiä uusia valvontatehtäviä tietosuojavaltuutettu on saamassa digipalveluasetuksesta. No, lähtökohta on, että tietosuojavaltuutettu valvoo verkkoalustoja. Ja verkkoalustojen osalta taas putoaa pois pien- ja mikroyritykset. Tätä meidän valvontaa voidaan yleisesti ottaen kuvailla tällaisena niin kuin alustapalvelun vastaanottajan yksityisyyden suojan valvontana.
Ja tätä voidaan niin kuin jakaa, tämä perustuu digipalveluasetuksen artikloihin 26-28. Ja yleisesti ottaen niin kuin näitä meille tulevia vastuita voidaan kuvata hyvin tällaisen digipalveluasetuksen henkisenä sääntelynä, eli pyritään lisäämään turvallisuutta ja avoimuutta verkon erilaisissa palveluissa. Osittain nämä meille tulevat uudet velvollisuudet on päällekkäisiä tai täydentävät tai hieman yksityiskohtaisempia kuin tietosuoja-asetuksessa on. Mennään vaan seuraavaan diaan. Eli me tulemme valvomaan ei-kaupallista mainontaa, sen tunnistettavuutta, avoimuutta verkkoalustoilla. Tämä meidän valvontatehtävä on jaettu kuluttaja-asiamiehen kanssa. Siinä missä kuluttaja-asiamies valvoo näitä samoja asioita, mutta elinkeinonharjoittajalta kuluttajalle, niin me valvotaan ei-kaupallista mainontaa, mihin kategoriallisesti menee kaikenlainen aatteellinen tai yhteiskunnallinen mainonta. Kyse voi olla esimerkiksi poliittisesta vaalimainonnasta tai jonkinlaisen hyvän tekeväisyys- tai kansalaisjärjestön harjoittamasta vaikka varankeruutarkoituksessa tehdystä mainonnasta. No, mainoksessa täytyy selkeästi kertoa siis siitä, että kyse on mainoksesta. Se pitää pystyä tunnistamaan, kenen puolesta mainos esitetään ja kuka on toiselta maksanut mainokseen, jos tämä maksaja on eri henkilö kuin se eri henkilö tai taho, myös voi olla oikeushenkilö, kenen puolesta mainos esitetään. Tällä sääntelyllä pyritään ehkäisemään laitonta sisältöä tai toisaalta, kun nähdään, että verkkomainonta voi sisältyä taloudellisia kannustimia julkista tai voimistaa tietyn tyyppistä laitonta tai haitallista sisältöä, toimintaa tai syrjiä joitakin ryhmiä. Näiden tietojen tulee olla erottuvia ja voidaan hyödyntää näiden tietojen esittämisessä vakiomuotoisia kuva- tai äänimerkintöjä. Ja joo, oikeastaan voi mennä eteenpäin. Kohdennettua mainontaa tietosuojavaltuutettu tulee myös valvomaan uutena tehtävänä. Yleisesti ottaen niin kuin verkkomainonnassa tulee jatkossa kertoa selkeästi, mitä parametreja on käytetty, kun määritetään mainonnan vastaanottaja, jolle esitetään mainontaa verkkorajapinnalla. Ja siinä, missä äsken puhuin siitä, että me valvomme ei-kaupallista mainontaa verkkoalustoilla, niin tämä valvontatehtävä on sitten tämmöinen yleinen. Eli tässä tämän osalta, että parametrivalvonnan osalta me tulemme valvomaan niin kuin ihan yleisesti ottaen kaupallista ja ei-kaupallista mainontaa. Sitten meillä on tulossa Euroopassa ihan nimenomaisia kieltoja, mitä tulee henkilötietojen käsittelyyn verkkomainonnassa. Sillä ensinnäkin kielletään erityisiin henkilötietoryhmiin kuuluvien henkilötietojen hyödyntäminen, kun toteutetaan profilointiin perustuvaa mainontaa. Ja erityisesti henkilötietoryhmät on tämmöisiä arkaluonteisia tietoja. Siihen kategoriaan lukeutuu muun muassa poliittiset mielipiteet, etninen tausta, terveystiedot, seksuaalisuutta koskevat tiedot. Näitä ei saa käyttää jatkossa ja vastaavasti samantyyppinen profilointikielto tulee alaikäisiin kohdennettu verkkomainontaan, eli ei saada hyödyntää alaikäisten henkilötietoja, kun palvelun vastaanottaja on kohtuullisen tietoinen siitä, että palvelun käyttäjä on alaikäinen. Ja profilointi tosiaan tarkoittaa, se tulee tietosuoja-asetuksessa määritelmä, ja se tarkoittaa kaiken näköistä henkilötietojen automaattista käsittelyä, jossa arvioidaan ihmisen henkilökohtaisia ominaisuuksia. Suosittelujärjestelmät. Äsken olen kertonut mainonnasta. Ja suosittelujärjestelmät on täysin tai osittain automatisoituja järjestelmiä verkkoalustoille, jotka suosittelee sisältöjä. Eli tässä on niin kuin sisällöistä kysymys, mitä me tulemme valvomaan jatkossa. Ja lähtökohta on siis, että suosittelujärjestelmiin halutaan tuoda avoimuutta eurooppalaisessa sääntelyssä. Ja se tarkoittaa sitä, että verkkoalustan tulee käyttöehdoissaan esittää selkeästi ja ymmärrettävästi näiden käyttämisen suosittelujärjestelmien tärkeimmät parametrit. Ja toisaalta myös esitettävä mahdollisuuksien mukaan tällainen toiminto, jonka avulla sitten palvelun vastaanottaja, luonnollinen henkilö tai oikeushenkilö voi vaikuttaa näihin käytettyihin parametreihin. Tavallaan noudattamalla tätä uutta sääntelyä, niin pitää pystyä vastaamaan kysymykseen, että minkä takia tai miksi palvelun vastaanottaja näkee tietynlaista sisältöä verkkorajapinnalla. Ja pyritään lisäämään valintamahdollisuuksia, kun sisältöä suositellaan.
Ja tässä on tavoitteena tällä sääntelyllä ikään kuin ehkäistä tällaista kuplautumista, mitä verkkoalustoilla saattaa syntyä, kun ihmiset saa tietyn tyyppisiä sisältöjä ja tuoda siihen uuden näköistä avoimuutta. Joo. Sitten alaikäisten suojelu. No, alaikäisten suojelu yleisesti ottaen on Euroopassa tärkeä toimintapoliittinen tavoite, ja se näkyy myös tässä digipalveluasetuksessa. Me tullaan yleisesti ottaen valvomaan sitä, että verkkoalustat tarjoaisivat tai ottaisivat käyttöön toimenpiteitä, joilla varmistettaisiin alaikäisten korkeatasoista yksityisyyttä ja turvallisuutta näissä palveluissa. Tässä on myöskin tällaista liittyvän kohtaa tietosuoja-asetukseen. Tietosuoja-asetuksessa säännellään muun muassa niin kuin käsittelyn turvallisuudesta ja sisäänrakennetusta ja oletusarvoista tietosuojasta. On hyvä kysymys, että milloin palvelu on, verkkopalvelu on suunnattu alaikäiselle. Se voi esimerkiksi ilmetä ihan siitä, että palveluehdoissa sallitaan se palvelun käyttö alaikäisille tai palvelu suunnataan pääasiassa alaikäisille tai sitä käyttää alaikäiset. Tai se muuten ilmenee vaikka, että palveluntarjoajalla on tieto siitä, että mitä palveluntarjoajan iät suurin piirtein on. Että on monenlaisia eri tapoja sitten arvioida sitä alaikäistä palvelun vastaanottajaa. Tässä on myös tuotu tulee uutena tai niin kuin tätä täydentää tämmöinen sääntely, että verkkoalustan tarjoaja ei saisi käsitellä muita henkilötietoja sen arvioimiseksi, että ovatko palvelun vastaanottajat tosiasiassa alaikäisiä. Ja tässä on tämmöinen niin kuin yhteys selkeästettynä tietosuoja-asetukseen, tietojen minimoinnin periaatteeseen, ei kerätä turhaan ylimääräisiä henkilötietoja. Sitten kertausopintojen äiti. Tämä on tullut hyvin esille tässä jo esityksissä, mutta itsekin mainitsen tässä tietosuojavaltuutetun alueellista toimivallasta. Eli pääsääntöhän meillä on tullut tässä jo esille, että tosiaan me suomalaiset viranomaiset valvotaan niin kuin lähtökohtaisesti Suomeen sijoittautuneita palveluntarjoajia tai välityspalveluntarjoajia. Jos Suomessa ei ole sitten tai ei ole toimipaikkaa EU:ssa tällä verkkoalustalla, mutta on kuitenkin nimetty laillinen edustaja Suomeen. Tällaisessa tilanteessa on myös toimivalta valvoa. Ja sitten jos ei ole ollenkaan niin kuin päätoimipaikkaa Suomessa eikä edustajaa myöskään EU-alueella, niin sitten ollaan tavallaan suoraan toimivaltaisia toteuttamaan meidän valvontaa. Sitten haluaisin puhua vielä tässä lopuksi digipalveluasetuksen ja tietosuojalainsäädännön yhteensovittamisesta. Ja tosiaan digipalveluasetus ei millään tavoin syrjäytä tietosuoja-asetusta, vaan molempia sovelletaan ikään kuin yhtä aikaa. Ja verkkoalustan näkökulmasta esimerkiksi hyvin tärkeää pystyä määrittämään tavallaan se verkkoalustan rooli erilaisissa henkilötietojen käsittelytilanteissa. Verkkoalusta voi toimia joissakin henkilötietojen käsittelytilanteissa rekisterinpitäjänä. Joissain tietyissä tilanteissa kyse voi olla siitä, että se toimii henkilötietojen käsittelijänä. Kun puhutaan näistä mainonnan valvontaan liittyvistä tehtävistä, niin voi olla tilanteita, että mainostaja on sijoittautunut esimerkiksi toiseen EU-jäsenvaltioon, jolloin se on ikään kuin rekisterinpitäjä verkkoalustaan henkilötietojen käsittelijä. Eli voi olla myös yhtä aikaisia prosesseja tavallaan, että voimme kenties tutkia sit sitä mainosta ikään kuin rekisterinpitäjän asemasta ja niin kuin tietosuojasääntelyn näkökulmasta rajat ylittävässä menettelyssä. Mutta on paljon tällaisia yhteensovittamistilanteita, jotka varmasti niin kuin tulee esille sitten ajan myötä. Ja tulemme saamaan varmasti niin kuin lisää ohjeistusta ja käytäntöä. Mutta tässä oli minun esitys tällä erää. Kiitoksia. Kiitoksia Mika, ja meillä on tässä ollut nyt viranomaisten puheenvuoroja muutama kappale, ja otetaan tähän loppuun sitten vielä viimeisenä puheenvuorona yritysnäkökulmasta asiaa, että miltä näyttää DSA yrityksen näkökulmasta, ja sen puheenvuoron tulee meille pitämään Petra Wikström Schibsteliltä. Petra, ole hyvä. Kiitos paljon. Ja mukava olla mukana tässä tilaisuudessa ja
ja tosiaan puhua DSA:sta Schibstedin näkökulmasta. Ja Schibstedhän on pohjoismainen mediayhtiö, joka myöskin toimii Norjassa ja Ruotsissa mediayhtiönä, mutta muissa Pohjoismaissa sitten meillä on, kuten Suomessa, näitä vertaiskauppoja ja muita kauppoja, markkinapaikkoja, joissa voi myydä käytettyjä tavaroita, kuten autoja, huonekaluja, vaatteita, pyöriä ynnä muuta. Mutta meillä on myöskin hyvin paljon muitakin toimintaa, hintavertailupalveluita ja olemme aika iso investoija startup-yrityksiin eri Pohjoismaissa. Ja tänään haluaisin tosiaankin puhua siitä, että miten tämä DSA-digipalveluasetus vaikuttaa meidän toimintaamme, varsinkin nyt sitten Suomessa ja Torin näkökulmasta. Koska Suomessa Schibsted omistaa erityyppisiä alustoja, markkinapaikkoja, kuten Oikotierakentaja ja Tori, mutta Torissa on eniten sitten asioita, jotka ovat tärkeitä DSA:n osalta. Ja ihan pari sanaa ensinnäkin Torista. Ja tosiaan se, että mehän ollaan semmoinen aika monelle tuttu markkinapaikka, ja tosiaan jossa on hyvin paljon käyttäjiä ja kävijöitä. Meillähän on yksittäisiä kävijöitä, mutta sama kävijä voi myöskin sitten käyttää palvelua monelta eri laitteelta. Ja siinä mielessä laskemme jopa yli 50 miljoonaa käyntiä joka kuukausi ja näin. Eli aika suuri palvelu on. Ja jos ajatellaan niin kuin kaupan suuruutta Torissa, niin se voi itse asiassa verrata jopa ostoskeskukseen, kuten tässä sanotaan Tripla tai joku muu ostoskeskus. Ja sitten myöskin se, että Torissa on jatkuvasti yli 2 miljoonaa käytettyä tavaraa myynnissä. Ja Torissa vietetään myöskin hyvin paljon aikaa ja varmaan monelle tuttu, että Torissa sitten myöskin löytää paljon mielenkiintoista asiaa. Ja meille tosiaan Tori on hyvin tärkeä markkinapaikka myöskin kiertotalouden edistämiselle. Kaikki meidän markkinapaikat Pohjoismaissa ovat hyvin tietoisia siitä, että kiertotalous on tärkeää ja ympäristön vaikutukset ovat tärkeitä ja me mittaamme myöskin näitä ympäristön vaikutuksia. Vuosittain nyt me ollaan uusimassa näitä tilastoja, eli tämä tilasto on nyt vähän vanhentunut. Mutta mistä me ollaan erityisen ylpeitä on tietenkin se, että meihin luotetaan ja että meitä nähdään hyvin vastuullisena toimijana Suomessa. Mutta Schibsted on hyvin aktiivinen yhteiskunnallinen vaikuttaja sekä Suomessa, Pohjoismaissa ja etenkin EU:ssa. Ja itse olen ollut hyvin aktiivisesti mukana kertomassa, että miten me olemme nähneet tätä DSA:ta sitten neuvotteluvaiheessa. Me ollaan käyty keskusteluja Schibstedinä myöskin suomalaisten viranomaisten kanssa, mutta meillä on myöskin kattojärjestöjä Euroopassa, muun muassa European Tech Alliance, jossa on eurooppalaisia tech-yrityksiä ja muita markkinapaikkoja, kuten esimerkiksi Zalando. Ja olemme myös mukana järjestössä nimeltä Classified Marketplaces Europe, joka edustaa tämmöisiä käytettyjen tavaroiden markkinapaikkoja muualla Euroopassa. Ja molemmat ovat hyvin aktiivisesti olleet neuvotteluvaiheessa mukana. Torille DSA on ollut hyvin tärkeä ja me ollaan aina kannatettu tasapainoista sääntelyä, koska mielestämme on tärkeää, että kuluttajat voivat luottaa meihin. Ja itse asiassa Torissa on ollut hyvin paljon sääntöjä jo aikaisemmin. Meillä on ollut hyvin laaja itsesääntely siitä, että mitä Torissa saa myydä, miten se myynti tapahtuu. Ja me ollaan panostaneet hyvin paljon myös turvallisuuteen, mutta enemmän siitä kohta. Sen vuoksi meidän oli helppo kannattaa ajatusta uudesta digipalveluasetuksesta. Oltiin sitä mieltä, että sähköisen palvelun direktiivi ei ollut riittävä siihen nähden, mitä verkossa tapahtuu. Ja varsinkin harmonisointi ei mielestämme olleet hyvällä tasolla. Eli siinä mielessä oli tärkeää, että saatiin tämä DSA. Ja varsinkin myöskin se, että meidän mielestä on tärkeää, että me saadaan luottamusta verkkopalveluihin ja olemme tietenkin ymmärtäneet myöskin politiikoilta ja päättäjiltä, että varsinkin se luottamus isoihin markkinapaikkoihin, jotka tulee Euroopan ulkopuolelta, on ollut aika huono ja tietenkin se sitten myöskin voi vaikuttaa siihen, miten luotetaan myös paikallisiin alustapalveluihin ja verkkopalveluihin. Ja meidän mielestä tämä luottamus pitää kasvattaa ja sen takia myös säännöt ovat tärkeitä.
Olemme myöskin kannattaneet sitä, että DSA:ssa on nimenomaan tämä porrastainen sääntely, eli säännellään koon mukaan. Ja se on ihan sen takia, että isoilla toimijoilla on hyvin paljon enemmän resursseja laittaa siihen lain soveltamiseen. Ja siinä mielessä on myöskin tärkeää ottaa huomioon, minkälaiset vaikutukset näillä isoilla toimijoilla on moneen eri jäsenmaahan. Ja sitten myöskin se, että heillä mahdollisesti ei ole ollut samantyyppistä yhteydenottoa ja rajapintaa paikallisiin viranomaisiin, kuten esimerkiksi meillä. Mutta silloin kun DSA tuli, niin näitä markkinapaikkojahan ei ollut tarkoitus säännellä sillä tavalla, kun tässä nyt sitten on tehty. Eli mehän ollaan nyt huomattu ja nähty, että varsinkin Euroopan parlamentista tuli hyvin paljon vaatimuksia säännellä nimenomaan markkinapaikkoja. Ja sen suhteen ollaan oltu hyvin aktiivisia, koska me oltiin hyvin huolestuneita siitä, että kaikkia markkinapaikkoja säännellään samalla tavalla. Ja kuten tässäkin hyvin todettiin jo puheenvuoroissa, niin on hyvin paljon erilaisia markkinapaikkoja. Meillähän on tämmöiset kuluttaja kuluttajalle ja yrityskuluttajalle, mutta myöskin kuluttajayrityksille markkinapaikkoja. Sitten täytyy myöskin muistaa se, että vaikka markkinapaikkoja voi olla erilaisia, että siellä voi olla sellaisia, jossa yritykset ja pienet ja suuret yritykset myyvät kuluttajille. On sellaiset markkinapaikat, joilla on omia tuotteita ja omia tuoteluetteloita. Ja sitten on sellaiset markkinapaikat, kuten esimerkiksi tori, jossa me ei koskaan itse kosketa itse tuotteeseen. Eli me ei koskaan nähdä tuotetta, mitä myydään. Ja tämä on tosi tärkeää ottaa huomioon. Toinen asia on se, että DSA:n jälkeen on tullut hyvin paljon muitakin sääntelyitä, kuten tässä myös mainittiin, tuoteturvallisuussääntely, mutta myöskin hyvin paljon muita sääntelyjä liittyen esimerkiksi lelujen turvallisuuteen. Siitä keskustellaan parhaillaan. Keskustellaan pakkauksien ympäristövaikutuksista esimerkiksi. Keskustellaan ekodesignista ynnä muuta. Ja kaikissa näissä on nyt myöskin markkinapaikkoihin liittyvää sääntelyä. Ja se, mikä tietysti huolettaa meitä, on, että nämä säännöt pitää olla samansuuntaisia, pitää olla samanlaisia, kuten DSA, jotta meillä on semmoinen oikeudellinen niin kuin, tavallaan luotto siihen, että samat säännöt pätee. Ja se on niin kuin semmoinen asia, mistä me tullaan puhumaan hyvin paljon tästä lähtien myöskin, koska tämä sääntelyn määrä on ollut aika iso. Ja toinen asia, mikä on meille ollut tärkeää huomata, on, että aina puhutaan siitä, että sääntely tulee liian myöhään, mutta itse asiassa sääntely tässä on tullut aika nopeasti. Itse olen seurannut EU-sääntelyä hyvin, hyvin monta vuotta ja sanoisin, että DSA on yksi niistä nopeimmista asetuksista, joita itse olen seurannut. Ja koska poliittinen ambitio oli saada DSA nopeasti valmiiksi, niin samalla siinä on sitten tullut aika paljon epäselvyyksiä. Ja se on ollut varsinkin meille, kun me nyt yritetään tulkita sitten näitä sääntöjä, niin on aiheuttanut aika paljon päänvaivaa, koska monet näistä säännöistä ovat todella vaikeita ymmärtää. Ja sen takia käymmekin keskustelua alan sisällä meidän järjestöissämme, mutta myöskin komission kanssa siitä, että miten näitä sääntöjä pitäisi tulkita. Ja mehän oltiin ymmärretty, että komissiolta olisi tullut enemmänkin ohjeistusta siitä, että esimerkiksi miten käyttäjämääriä tulee laskea, koska vaikka se ohjeistus tuli, niin se on meidän mielestä vielä aika epäselvä. Ja sehän oli se asia, mistä me ollaan jo kertaalleen, tai mihin me ollaan jo niin kuin jouduttu tavallaan paneutumaan viime vuoden puolella jo, eli tämä kävijämäärien laskeminen. Ja kun tästä keskusteltiin Schibstedin sisällä, niin todettiin, että me lasketaan kaikissa meidän markkinoissa eri tavalla käyttäjämääriä. Me joskus käytetään evästeitä, joskus käytetään ulkopuolisia toimijoita siihen, ja tämähän tietenkin on sama ongelma muissa Euroopan maissa. Ja mielestämme emme ole saaneet komissiolta riittävästi tietoa, että mitä näitä käyttäjämääriä pitää laskea. Ja tämähän on myöskin huomattu, kun esimerkiksi Zalando ja Amazon ovat valittaneet siitä, että komissio on sitä mieltä, että he ovat isoja, tämmöisiä erittäin isoja alustoja. Toinen asia, mikä tietysti aiheuttaa hieman hankaluutta ja kysymysmerkki on se, että nimenomaan komissiolla on myöskin tämä valvontavastuu näistä erittäin suurista alustoista.
Ja siinä mielessä hyvä asia, mutta toisaalta on tärkeää, että kansalliset viranomaiset sitten käyvät keskustelua komission kanssa, että me ymmärretään, miten se valvonta toimii. Ja kuten tässä todettiin, että ollaan nytten tavallaan on kuulemistilaisuus tämmöisestä transparenssiraporteista, niin siinäkin huomataan, että komission luonnoksessa on hyvin paljon epäselvyyttä. Ja siellä on jopa sellaisia asioita, jotka meidän mielestämme kohdistuu pienempiin toimijoihin, vaikka se säännöksen mukaan pitää kohdistua pelkästään näihin erittäin suuriin toimijoihin. Jos ajatellaan sitten, mitkä ovat meille torissa tärkeimmät artiklat. Tämä DSA on hyvin laaja, siellä on hyvin paljon artikloita, mutta me ollaan todellakin keskitytty joihinkin tiettyihin artikloihin. Ja tähän täytyy sanoa, että me käytetään erittäin iso määrä juristeja ja myöskin tietenkin koodareita, koska näitä palveluja pitää nyt sitten muuttaa. Ja yksi tämmöinen viesti, mitä viedään usein Euroopan komissiolle, on se, että pitää muistaa nyt, kun eurooppalaisia palveluita tässä säännellään, että tästä otetaan sitten myöskin aikaa pois siitä, että me voidaan kehittää palveluita ja olla innovatiivisia. Että toki sääntely on hyvästä, mutta tämä on myöskin aika työlästä. Torille yksi tärkeimmistä artikloista on artikla 6.3, tämä vastuusääntely. Ja kuten mä totesin alussa, niin on todella tärkeää ymmärtää, että on erilaisia alustoja, erilaisia markkinapaikkoja ja että meillä ei mahdollisesti aina ole sitä tietoa saatavilla, jotta me voimme ottaa tiettyä vastuuta. Ja sen takia on tärkeää, että huomioidaan tämä artikla 6.3, jossa me ollaan ymmärretty, että se, että alusta ei aseta tuotteen hintaa ja että ostaja ymmärtää, että se ei osta torilta, vaan se ostaa joltain myyjältä, joka on sitten ilmoittanut torissa, niin tekee sen, että meillä ei ole sitä vastuuta. Ja jotkut näistä artikloista käyn läpi vähän tarkemmin kohta, mutta pari yleishuomiota ensin ja varsinkin tämä avoimuusasia, joka on tullut jo tässä moneen kertaan esille. Avoimuus on erittäin tärkeää meille ja me ollaan toki hyvin oltu avoimia jo aikaisemmin siitä, että miten me toimitaan ja miten alusta toimii. Mutta mielestämme on myöskin tärkeää miettiä, että miten paljon tietoa kuluttajat oikeasti haluavat, koska tällä hetkellähän me tiedämme kaikki, että suostumuksista pitää tiedottaa ja on hyvin paljon tietoa kuluttajille tällä hetkellä. Eli mikä on niinku tarkoituksenmukaista ja miten se avoimuus oikeasti sitten tehdään käytännössä. Me kannatetaan ehdottomasti sitä, että mainoksista ollaan avoimia ja on hyvä myöskin, että suosituksista ollaan avoimia, mutta me pelättiin itse asiassa neuvotteluvaiheessa, että jopa kohdennettu mainonta tai jopa nämä suositukset olisi kielletty. Ja tämä on sellainen poliittinen tavallaan uhka, mikä meillä on koko ajan yllämme, että aina kun käytetään henkilötietoja mainoksiin tai suosituksiin, niin se on sellainen asia, josta halutaan keskustella ja jopa kieltää. Ja siinä mielessä avoimuus on aina tietenkin parempi. Toinen asia, joka meitä on mietittänyt aika paljon, on tämä alustojen tavallaan suunnittelu ja miten se on järjestetty. Ja aina on puhuttu paljon tämmöisestä dark patterns-termistä. Mehän ymmärretään, että dark patternsista ollaan sääntämässä varmasti ensi komission aikana, mutta tässäkin olisin halunnut tehdä sen huomion, että meillähän on kuluttajalainsäädäntö olemassa. Ja täytyy taas miettiä, että mitä uutta tarvitaan tämän tyyppisiin asetuksiin ja miten paljon se kuluttajalainsäädäntö jo hoitaa tiettyjä asioita esimerkiksi manipuloinnin osalta. Mutta mitkä sitten muuttuu torin osalta? Ja itse asiassa ei hirveän paljon, koska kuten totesin alussa, niin me ollaan jo säännelleet itseämme aika lailla aikaisemmin. Mutta tosiaan meillähän on ollut jo aikaisemmin tämmöinen ilmoitusmenettely, eli torissa voi ilmoittaa toisten ilmoituksista ja erityyppisistä asioista tämmöisen lomakkeen kautta. Ja me olemme myös ilmoittaneet sitten näille ilmoittajille, jos niiden ilmoituksia pitää poistaa. Toki nyt uutta on se, että meidän pitää myöskin antaa sitten ilmoittajalle mahdollisuus valittaa siitä meidän päätöksestä. Ja sitten meidän täytyy tehdä näitä raportteja vuosittain viranomaiselle. Se, mikä on itse asiassa meille hankalin asia ja mitä me oikeasti pelätään, on se, että tämä avoimuus siitä, miksi me poistetaan ilmoituksia, voi itse asiassa ampua meitä kohtaan, koska torissa valitettavasti tapahtuu huijauksia ja toria käytetään rikoksiin.
Meillä on hyvin paljon nyt jo yhteyttä poliisin kanssa ja Tullin kanssa, mutta kun me tehdään ja tarkastetaan ilmoituksia, ja mehän tarkastetaan kaikki ilmoitukset etukäteen, niin me katsotaan tiettyjä asioita, jotka saavat sitten meille jonkinlaisen ajatuksen siitä, että onko kyse huijauksesta. Ja jos me paljastetaan, miten paljon ja minkä tyyppisiä asioita me katsotaan, niin sitten näille huijarikäyttäjillehän annetaan tavallaan mahdollisuus tavallaan välttää niitä asioita. Tässä voin nyt kertoa teille joitakin asioita, mitä me katsomme, kuten esimerkiksi, että mikä on se tuotekategoria. Elektroniikkakategoriassa on enemmän huijauksia kuin vaikka vaatekategoriassa. Ja esimerkiksi minkälainen on kuva. Onko kuva autenttinen, onko se otettu netistä? Ja onko se tuore? Mitä kerrotaan tuotteesta? Kerrotaanko vähän ja paljon? Ja onko mitään ostohistoriaa tuotteesta? Ja minkälainen historia on käyttäjällä? Onko se käyttäjä, joka on ollut pitkään meillä vai onko se vastikään laittanut ilmoituksen ja onko myynyt paljon ennen vai onko tämä ainoa asia, ainoa tavara, mikä hän myy? Ja onko tämä käyttäjä myöskin vahvistanut henkilöllisyytensä, koska se on meille hyvin tärkeää, että ihmiset myöskin nyt voivat myöskin vahvistaa henkilöllisyytensä. Ja tietenkin, onko tämän käyttäjän ilmoituksista ennen tullut ongelmia ja yhteydenottoja ja onko näitä ilmoituksia hylätty. Eli tässä täytyy todellakin ottaa huomioon se, että me tehdään hyvin paljon tätä työtä ja mitä avoimempia me ollaan, niin mahdollisesti me autetaan näitä huijareita myöskin välttämään näitä asioita. Toinen asia on tietenkin se, että me ollaan avoimia ja se, että minne tämä tieto sitten tallennetaan siitä, että esimerkiksi käytetään tämmöisiä suosituskeinoja, siitä käydään keskustelua hyvin mahdollisesti sitten käyttäjäehtoihin. Ja toinen uusi asia on tietenkin myös se, että meidän pitää myöskin avoimesti kertoa meidän yrittäjämyyjistä ja tietoa niistä, joka on sinänsä ollut jo aikaisemmin. Me tiedetään, ketkä myy yrittäjät. Tärkeää on tässä ollut meille se, että tämä nimenomaan kohdistuu yritysmyyjiin eikä kuluttajiin, jotka myy toisille kuluttajille, koska silloinhan meidän olisi esimerkiksi sitten myöskin tallennettava ja pyydettävä heiltä henkilötietoja. Ja satunnaistarkastukset ovat myöskin uusi asia meille ja siinä mielessä ongelmallinen, koska kun mä jo totesin, niin me tehdään jo etukäteistarkastelua. Eli nyt meidän pitää sitten myöskin tarkastaa ne ilmoitukset, jotka on jo hyväksytty meidän puolesta. Ja me ollaan kyllä sitä mieltä, että tämä on jonkin sorttinen valvontamekanismi, vaikka sitä ei haluttu tähän asetukseen, koska kun meillä ei ole tuoteluetteloja, kun me ei kosketa tuotteisiin, niin meidän on pakko mennä tavallaan niin kuin siihen sisältöön toisella tavalla ja tarkastaa näitä tavaroita ja näitä ilmoituksia. Sitten joitakin suosituksia tähän viranomaistyöhön ja on ollut ilo kuulla nyt jo viranomaisilta, että halutaan käydä keskustelua alan kanssa. Tämä on meille erittäin tärkeää, koska meille on tärkeää juuri se, että ymmärretään, mitkä nämä markkinapaikat ja alustat ovat, miten ne toimivat, miten ne eroavat toisistaan, minkä tyyppisiä vastuita ja tietoja he voivat ottaa ja minkälaisia tietoja heillä on niistä tuotteista ja palveluista. Koska näissä asetuksessahan on hyvin iso sanktiovaara ja sen takia on tärkeää, että me käydään tätä keskustelua. Me olemme myös toki sitä mieltä, että ohjeistusta tulisi olla enemmän suuntaviivoja tai muuta ohjeistusta ja siitä halutaan tietenkin käydä keskustelua. Ja mielellään oltaisiin mukana vaikka jossain viiteryhmässä, jossa voidaan myöskin muiden toimijoiden kanssa keskustella näistä asioista. Ja on myöskin tärkeää ymmärtää, että mitä sitten katsotaan eri niin kuin muissa Euroopan maissa, että miten nämä koordinaatorit sitten, mitä tietoa saa tietoonsa muiden maiden valvontaongelmista ja myöskin tietenkin se, että miten komissio sitten valvoo näitä erittäin suuria toimijoita. Ja tosiaan, koska tämä on hankala laki, niin toivotaan tietenkin joustavuutta tähän alkuun ja hyviä keskusteluja. Ja siinä mielessä niin meillä on myöskin halu tulla puhumaan kanssamme yksityiskohtaisemmin. Kiitos paljon. Tosi hyviä näkemyksiä. Ja nyt pyytäisin vielä kaikki asiantuntijat kertaalleen tänne eteen ja meillä on tässä mukavasti aikaa ja voitaisiin käydä vähän läpi näitä, mitä on tullut kysymyksiä tuonne chattiin.
No niin, meillä on tosiaan tullut tänne chattiin mukavasti kysymyksiä. Ja tässä on nyt ensi alkuun pari, jotka vois mennä tänne Traficomille. Ja tällainen kysymys oikeastaan yhdistetään tässä pari eri kysymystä, niin koskien julkissektorin roolia. Eli sovelletaanko asetusta viranomaisiin ja julkista tehtävää hoitaviin tahoihin? Ja täällä kysytään myöskin sitten, että sovelletaanko asetusta kuntien verkkosivuihin? Jos kyllä, niin mihin kunnat sijoittuvat vai onko se riippuvainen kunnan koosta? Osaisitko Sirpa Traficomilta tähän vastata? No, vastaus varmaan riippuu siitä, että tarjoaako julkinen taho, oli se sitten kunta tai valtiollinen taho, niin tarjoaako se sellaista välityspalvelua, joka on DSA:n määritelmän piirissä. Että tokihan niin kuin asetuksen lähtökohta on kuitenkin puuttua siihen toimintaan, jolla on kaupallisia perusteita, että en nyt ihan lähtökohtaisesti vois olla ihan varma siitä, että mitkään tai ainakaan kaikki mahdolliset tämän niin kuin välityspalvelun tekniset kriteerit täyttävä palvelu olisi tämän asetuksen soveltamispiirissä. Hyvä, kiitos. Ja vielä toinen tällainen, joka ehkä parhaiten osuu sinne tänne Traficomin puolelle. DSA on säädetty muun muassa sen vuoksi, että disinformaatiota ei levitettäisi. Kuka määrittelee, mikä on disinformaatiota, mikä sananvapautta ja mikä oikea informaatiota? Tämä on erittäin hyvä kysymys ja nyt heti lähtökohtaisesti täytyy mainita se, että DSA velvoittaa näitä välityspalvelun tarjoajia puuttumaan laittomaan sisältöön tai laittomasta sisällöstä tehtyihin ilmoituksiin. Disinformaatio, sitä ei oman tietojeni mukaan ole määritelty Suomessa ainakaan missään lainsäädännössä, eikä yksikään viranomainen ole määritellyt sitä, mitä disinformaatiolla tarkoitetaan. Se, että DSA:ssa on sen tarkoituksista on puuttua myös disinformaation leviämiseen. Se liittyy näihin erittäin suuriin toimijoihin ja niiden velvollisuuteen puuttua siihen disinformaation niiden järjestelmäriskien arvioinnissa. Eli muut kuin erittäin suuret verkkoalustat eivät ole siinä toiminnassaan näiden velvoitteiden piirissä, joissa edellytetään sitä järjestelmäriskien arviointia myös disinformaation levittämisen kannalta. Kiitoksia. Sitten tämä voisi mennä tuonne kuluttaja-asiamiehen puolelle ehkä parhaiten. Osaatko Riikka ottaa tästä koppia? Eli kysymys on tullut, että sovelletaanko asetusta tavanomaiseen B2C ja B2B-verkkokauppaan? No, digipalveluasetus säätelee ennen kaikkea verkon välityspalveluita ja omassa esityksessäni kuvasin sitä, että kuluttaja-asiamiehen valvottavaksi tulevat kohdat liittyvät erityisesti verkkoalustan omaan rooliin ja toimintaan. Silloin kun ollaan myyjänä kuluttajamarkkinalla, niin kuluttajansuojalainsäädännön puolelta tulee ne keskeisimmät puitteet ja reunaehdot. Tietynlainen rajatapaus on sitten se tilanne, että verkkoalusta on muotoillut oman toimintansa sillä tavoin, että kuluttajalle syntyy vaikutelma, että itse asiassa se alusta itse on myyjä. Esimerkiksi varsinaisten myyjien identiteettiä piilotellaan tai alusta ottaa tosi laajasti aktiivista roolia siinä kaupan käynnissä. Mutta silloinkin se toiminta siirtyy sitten kuluttajansuojalain puitteissa arvioitavaksi. Kiitoksia. Ja tällainen seuraava kysymys voisi ehkä osua tuonne tietosuojavaltuutetulle. Eli tällainen, kun koskevatko suosittelujärjestelmän ilmoittamisen uudet ehdot myös kuukausimaksullisia palveluita vai ainoastaan ilmaisia kaikille avoimia? No ihan siis, mikä nyt ihan yleinen velvollisuus on, jos käytetään suosittelujärjestelmiä, että siellä ei ole niin kuin spesifioitu, että se on vain niin kuin verkkoalustoja koskeva velvollisuus. Jos käytetään suosittelujärjestelmiä,
käyttöehdoissa pitää olla tieto niistä parametreistä ja mahdollisuuksien mukaiset tiedot, miten niitä voi muuttaa. Selvä juttu, kiitoksia. Ja seuraava voisi mennä mahdollisesti tuonne Peter Schibstedille, eli tämä käsite Know Your Business Customer, niin kysymys kuuluu, että millä estetään swatting, eli markkinapaikan pahantahtoinen kuormittaminen massamääräisillä rekisteröintiyrityksillä, kun markkinapaikan toteuttajalla on tietoinen oikeellisuuden selvitysvastuu? Okei, aika vaikea kysymys. Kun mä sanoisin nimenomaan sen, että meidän pitää käydä keskustelua siitä, mitä tietoja pitää niin kuin nimenomaan kerätä. Et tietenkin se on aina ollut se niin kuin ongelma tässä, että kun meillä on nimenomaan nämä yritysrekisterinumerot ja tämän tyyppiset, niin se on jo niin kuin tietenkin olemassa, mutta mitä muuta. Ja se, mihin me niin kuin neuvotteluvaiheessa katsottiin niin kuin hyvin huolellista, tai siis tavallaan oltiin huolestuneita siitä, oli nimenomaan tämä maksutilitiedot, eli se, että mitä niin kuin näitä maksutilejä pitäisi olla sen tyyppisiä tietoja, niin se on ollut meille niin kuin se ongelma, että taas mitä tietoja meillä on ja mitä tietoja meillä ei ole, niin se on ollut se ongelma. Aivan. Sitten seuraava kysymys. Tämä voisi mennä jälleen Sirpalle Traficomille. Eli miten komission tietokantaan tähän Transparency Database, miten siihen pääsee käsiksi, jotta rajoituspäätöksistä perusteluineen voidaan ilmoittaa DSA:n edellyttämällä tavalla? Komission Q&A:ssa pyydetään olemaan yhteydessä paikalliseen DSC:hen, eli digitaalisen palvelujen koordinaattoriin. Onko Traficom oikea instanssi ja onko tähän tarkoitukseen tarkempia yhteystietoja? Kyllä vain. Traficom on tässä oikea instanssi ja ihan ensi vaiheessa niin neuvoisin menemään meidän nettisivuille. Siellä on osio myöskin näitä DSA-velvoitteita koskien ja sieltä sitten löytyy myös tarkemmat yhteystiedot. Se meidän sähköpostilaatikko, josta meidät parhaiten tavoittaa, niin sen linkin voisi varmaan nyt laittaa tuonne chattiin myöskin. Ja tosissaan meihin kannattaa olla yhteydessä siinä vaiheessa, kun tulee kysymykseen se, että pitäisi sinne komission tietokantaan näitä vaadittuja tietoja saada laitettua. Me ilman muuta ollaan siinä avuksi ja neuvotaan sen asian hoitamisessa. Ja jatketaan Sirpalle kohdistuva kysymys. Miten sovelletaan, kun palvelua tarjoava yritys on määritelmän mukaan pieni, mutta alustaa käyttävät asiakkaat suuria? No, DSA:ssa ei ole mitään sellaisia poikkeuksia luotu sille pienten soveltamisalan ulkopuolelle jättämisessä, että siinä ei siis silloin millään tavalla harkita sen kyseisen toimijan asiakkaiden kokoa, jollei tässä nyt sitten tarkoiteta sitä, että onko niitä enemmän kuin se 45 miljoonaa aktiivista käyttäjää, jolloin siitä mahdollisesta pienestä toimijasta tulee tämmöinen niin sanottu digijätti ja silloin siellä on joitain niistä velvollisuuksista, jotka ei muuten koskisi niitä pieniä, niin on sellaisia, jotka koskee pientä, joka on samaan aikaan tämmöinen erittäin suuri verkkoalusta. Ja tällä istumalla en valitettavasti muista, mitkä ne poikkeusvelvollisuudet siinä tilanteessa on, mutta ilman muuta näissäkin tapauksissa niin kannattaa olla yhteydessä meihin ja pyrimme sinne meidän verkkosivuille myös sitten tällaista Q&A:ta lisäämään, mistä löytyy vastauksia näihin kysymyksiin. Eli pienikin yritys voi olla digijätti riippuen käyttäjämääristä, mutta sinällä asiakkaiden koko ei vaikuta. Itse asiakkaan, niin ei vaikuta. Seuraava voisi olla sitten tietosuojavaltuutetun puolelle. Eli koskeeko tietosuojavaltuutetun ei-kaupallisen mainonnan valvonta toimivalta myös viestintää viranomaisten palveluista, kuten tapahtumista ja niin edelleen? Kyllä, siis yleisesti ottaen, että niissä pitää selkeästi lukea, kun verkkoalustalle menee periaatteessa 17.2. eteenpäin ideaalimaailmassa, niin siellä selkeästi käy ilmi, onko kyseessä mainos, kuka sen on maksanut tai
kenen puolesta se esitetään. Että kyllä, että siinä ei ole mitenkään rajattu sitten sinänsä sitä, että kuka toimija on kyseessä. Että yleisesti ottaa vaan avoimuutta. Aivan, kyllä. Kiitoksia. Seuraavaksi sitten tällainen kysymys, ehkäpä jälleen kerran Traficomille päin. Eli onko verkkoalustalla ainoastaan yksi ilmoittamiskanava kaikille? Eli viranomaisilmoituksille ei ole omaa kanavaa. Ja jos on ainoastaan yksi ilmoittamiskanava, niin sieltä sitten nuo luotettavien ilmoittajien ilmoitukset priorisoidaan. Kerrotko? Eli kysytään sitä, että täytyykö olla erillinen ilmoituskanava ikään kuin NS niin kuin yhdestä niin kuin lähteestä tuleville ilmoituksille ja sitten luotetulle ilmoituksille toinen ilmoituskanava, vai onko pelkästään yksi ilmoituskanava? No DSA ei siihen itse tähän kysymykseen millään tavalla vastaa, mutta siis se ainoastaan edellyttää, että niiden luotettujen ilmoittajien ilmoitukset käsitellään siellä ensisijaisesti, että niin kuin se saattaa tietenkin olla sen verkkoalustan omassa intressissä järjestää sinne erikseen ilmoituskanava, jos se on helposti mahdollista, niin jotta pystytään sitten erottamaan siellä mahdollisimman helposti ne luotettujen ilmoittajien ilmoitukset. Eli pääasiassa, että saadaan priorisoitua sieltä ne luotettujen ilmoittajien ilmoitukset, kyllä. Seuraava kysymys, sovelletaanko asetusta intranetissä toimiviin alustoihin? Osaatko Sirpa vastata tuohon? Ihan nopeasti ajateltuna niin ei sovelleta, koska siinä ei ole silloin kysymyksessä sellaisesta palvelusta, joka on niin kuin julkisesti saatavilla, eli jonka käyttöä ei ole rajoitettu. Eli ei. Kyllä vaan. Sitten varmaan edelleen menee Traficomille. Miten turvataan 21 artiklan tuomioistuimen ulkopuolisen riidanratkaisumenetelmän toteutuminen, kun Suomessa ei ole nimetty edellä mainittua riidanratkaisuelintä? Verkkoalustan tarjoajan on asetuksen mukaan mahdollistettava käyttäjille mahdollisuus, että vaihtoehtoinen riidanratkaisumenettely on helposti käytettävissä. Se, mitä verkkoalustojen on siis tehtävä, niin niiden on siinä tilanteessa, että se käyttäjä valitsee tällaisen tuomioistuimen, ulkopuolisen riidanratkaisuelimen, niin verkkoalustan on silloin niin kuin toimittava avoimesti siinä tämän yhteistyössä tai tämän tuomioistuimen ulkopuolisen riidanratkaisuelimen kanssa. Mutta se, että niitä ei ole Suomessa tällä hetkellä eikä näillä näkymin ainakaan ihan kovin pian ole myöskään sellaista Suomeen tulossa, niin ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö nämä verkkoalustan olisi ilmoitettava siellä verkkosivuillaan siitä mahdollisuudesta hakea sitä ratkaisua siihen riitaan myöskin tuomioistuimen ulkopuoliset riidanratkaisuelimeltä, että niin nämä EU:ssa missä hyvänsä jäsenvaltiossa sertifioidut tuomioistuinten ulkopuoliset riidanratkaisuelimet niin ovat sitten käytössä ihan kaikkialla EU:n alueella, että sen käyttäjän on oltava mahdollisuus viedä se riita tällaiseen tuomioistuimen ulkopuolisen riidanratkaisuelimeen ihan siitä riippumatta, mihin maahan se on sijoittautunut, kunhan se on tämän kyseisen maan digitaalisten palvelujen koordinaattorin hyväksymä tai sertifioima. Eli teoriassa suomalainen käyttäjä voi viedä asian vaikka saksalaiseen riidanratkaisuelimeen, jos se on muuten sille asialle niin kuin ikään kuin omistautunut elin ja käyttäjä sen katsoo niin kuin sopivaksi. Nimenomaan juuri näin. Kyllä. Joo, nyt ollaan aika hyvin käsitelty noi linjoilta tulleet kysymykset. Tässä meillä on vielä hyvin aikaa, niin vaikka pari tämmöistä bonuskysymystä, niin vaikka Petralle tuonne Shiftedin puolelle, että miten näkisit, miten DSA vaikuttaa teidän käyttäjienne asemaan ja toimintaan siellä teidän palvelussa?
No kuten totesin, niin meillähän on ollut aika paljon näitä niin kuin sääntöjä jo aikaisemmin niin kuin itse, eli siinä mielessä hirveästi ei muutu, ja se tärkein tässä varmaan on nimenomaan se, että käyttäjä niin kuin tuntee itsensä turvalliseksi, että voi niin kuin ilmoittaa, jos kokee, että joku ilmoitus on laiton ja näin, ja sehän on ollut jo aikaisemmin olemassa. Et siinä mielessä niin me ei nähdä niin kuin hirveän suurta niin kuin muutosta, mutta toki se, että käyttäjille sitten myöskin annetaan se mahdollisuus tavallaan valittaa siitä, että jos heidän ilmoituksia poistetaan, niin se on tietenkin semmoinen asia, että kyllähän käyttäjille saa tai annetaan enemmän niin kuin tavallaan oikeuksia kuin aikaisemmin. Ja sitten se, että kun mä sanoin näin, että avoimuushan on hyvä asia, eli että niin kuin käyttäjät ymmärtää, että mikä on mainos ja mikä on tavallaan, niin kuin, miten niin kuin tämä suosittelujärjestelmä toimii ja minkä tyyppistä niin kuin tietojen perusteella sitten suositellaan esimerkiksi ilmoituksia, niin kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin käyttäjille erittäin hyvä asia. Siinä mielessä niin käyttäjät kyllä saa paljon enemmän oikeuksia ja mahdollisuuksia ymmärtää, miten tämä palvelu toimii. Joo, hyvä, kiitos. Meillä on just tullut vielä yksi kysymys linjoille, ja tämä voisi mennä tuonne kuluttaja-asiamiehen puolelle. Eli miten DSA vaikuttaa niin sanottujen somevaikuttajien tekemään sisältöön, jossa on mainontaa? Pitääkö tällaisessa sisällössä ilmoittaa, että kysymys on mainoksesta? Joo, tämä on sellainen uusi puoli, jonka digipalveluasetus tuo. Vanhastaan kuluttajansuojalainsäädännössä on piilomainonnan kielto, mutta siellä ei ole pykälää, jossa olisi säädetty tarkoista teknisistä merkintätoimista. Mutta nyt digipalveluasetuksessa siellä 26 artiklassa on alustoille velvoite muodostaa ihan tämmöinen tekninen toiminto, laputus, tägäys, jota sitten markkinointia tekevät tahot voivat käyttää ja jota myös tulisi käyttää, jotta se sisältö on tunnistettavissa kaupalliseksi ja myös mainostajat on tunnistettavissa. Aivan, kyllä. Kiitoksia. Sitten vielä tietosuojavaltuutetun puolelle myöskin löytyisi kysymystä. Eli onko verkkoalustoilla velvollisuus tarjota vaihtoehto suosittelujärjestelmien parametrien muuttamiseen, mikäli tällaista vaihtoehtoa ei ole olemassa? DSA on epäselvä tämän suhteen, eikö tämä koske vain erittäin suurten alustojen tai hakukoneiden määriteltyjä toimintoja tai toimijoita? Tämä on hyvä kysymys. Muistaakseni DSA:ssa oli muotoiltu sille, että mahdollisuuksien mukaan on tarjottava mahdollisuus muuttaa niitä parametreja. En osaa ehkä tähän nyt sitten ihan täysin tyydyttävästi vastata. Otetaan ylös ja selvitetään. Hyvä, kiitoksia. Hyvä. Meillä on tässä vielä pari minuuttia aikaa, niin tämmöisenä bonuskysymyksenä, kuka ensin kerkee vastata, niin voi ottaa. Eli ihan tämmöinen elävästä esimerkki tästä muutaman päivän takaa. Oli uutinen, että tämmöisellä suomalaisella pienyrityksellä niin heidän Instagram-tili oli suljettu ja yrityksen edustajat eivät saaneet oikein vastausta Instagramilta, mistä tämä johtuu ja eivätkä saaneet sitä palautettua. Miten DSA nyt sitten suhtautuu tämmöiseen tilanteeseen miten Instagramin pitäisi toimia tässä tilanteessa DSA:n suhteen? No, jos minä nappaan tämän nyt sitten ensimmäisenä, niin tosissaan kysymyksessä on tällaisesta erittäin suuresta verkkoalustasta. Instagram on EU-alueella sijoittautunut Irlantiin, eli sen toiminnan valvonta kuuluu sen lisäksi, että siinä tietenkin komissiolla on se ensisijainen valvontavastuu, niin myöskin Irlannin digitaalisten palvelujen koordinaattoriviranomainen on siinä sitten valvovana viranomaisena. Mutta tässä tapauksessa, kun on kysymyksessä suomalainen palvelun käyttäjä, jolla on tämmöinen tilanne, että se ei tässä nähdäkseni ole saanut niitä palveluja tai niitä keinoja käytettäväksi, jotka sille tämän DSA:n mukaan olisi tullut tarjota sieltä Instagramin taholta, niin sillä on oikeus silloin siitä ensin tehdä valitus, joka voidaan myös toimittaa täällä Suomessa
meille, eli meille kun olemme täällä se digitaalisten palvelujen koordinaattori, niin Traficomille voi toimittaa aina silloin ne valitukset, vaikka se sitten tullaankin itse käsittely tapahtuu siellä Irlannissa, johon se palvelun tarjoaja on sijoittautunut. Eli Traficom sitten tällaisessa tilanteessa siirtäisi sen kyseisen valituksen sinne Irlantiin käsiteltäväksi. Hyvä, kiitoksia. Ja otetaan vielä viimeinen kysymys täältä linjoilta. Ja oliko siis niin, että yrityksen tai yleishyödyllisen organisaation omilla verkkosivuilla tapahtuvaan mainontaan kautta ei-kaupalliseen mainontaan ei sovelleta sääntelyä? No, voin poimia tätä kuluttaja-asiamiehen puolelle. Silloin kun on kyse sellaisesta kaupallisesta mainonnasta, jonka kohteena on iso yleisö ja kuluttajat, niin kyllä yritysten omilla verkkosivuillaan, verkkokaupoissaan ja omilla sometileillään tekemä markkinointi kuuluu myös kuluttajansuojalain puolelle. Eli kuluttaja-asiamiehellä on jo ollut sellaisia tilanteita, joissa on jouduttu arvioimaan sitä, että missä se ongelman alkujuuri itse asiassa on. Onko se mainostajan puolella vai onko se verkkopalvelun tarjoajan puolella? Ja sen mukaan sitten kohdistamme valvontatoimia ja pyydämme elinkeinonharjoittajilta selvitystä. Kiitoksia. Tässä tuli mukavasti näitä kysymyksiä käytyä läpi ja kiitos paljon vielä kerran kaikille asiantuntijoille puheenvuoroista ja vastauksista. Ja jos tässä vielä sitten lyhyt yhteenveto päivästä tai aamupäivästä tässä pidettäisiin, niin muutaman sanan haluan vielä tässä niin kuin muutamalla sanalla vetää tätä asiaa yhteen. Ja kaiken kaikkiaan voisi sanoa, että DSA:sta hyötyvät suomalaiset kuluttajat ja yritykset. Kuluttajille tulee mahdollisuuksia paremmin valvoa sitä, että minkälaista laitonta sisältöä netissä liikkuu. Toisaalta löytyy parempia mahdollisuuksia luottaa netissä toimiviin myyjiin. Ja kuluttajat saa paremmin näkyvyyttä sille, että minkälaisia algoritmeja heitä kohtaan käytetään. Mutta myöskin yritykset hyötyy siinä mielessä, että he voi valvoa myöskin paremmin oikeuksiaan. Esimerkiksi jos heidän sisältöön käytetään laittomasti, niin heillä on mahdollisuus paremmin toimia sitä vastaan. Taikka yhtä lailla, jos omaa sisältöä esimerkiksi perusteettomasti poistetaan alustoilta. Ja tässä muutama tärppi vielä päivän koosteeksi DSA:n mahdollisuuksista. Mitä olisi nyt hyvä muistaa. Niin lähes voi sanoa, että hyvin suuri osa varmaankin täällä linjoilla olevista on saattaa kuulua DSA:n piiriin palveluntarjoajana, mutta vähintäänkin voi sanoa, että lähes kaikki meistä jollain tavalla käyttää palveluita, jotka liittyy DSA:n piiriin. Jos olet palveluntarjoaja, niin vähintäänkin aloita siitä, että tarkista vielä kerran, oletko DSA:n piirissä. Ja jos olet, niin vähintäänkin laita kuntoon yhteyspisteet sekä viranomaisia että käyttäjiä varten. Ja tarkista, että käyttöehtosi noudattaa DSA:ta ja tarkista, että minkälaisia raportointivaatimuksia kenties sinun yrityksellesi kohdistuu. Ja sitten riippuen missä kategoriassa olet, niin tarkista, mitä muita velvollisuuksia täytyy noudattaa. Ja palveluiden käyttäjänä, niin jos kohtaat ongelmia netissä laittomien sisältöjen tai palveluiden tai tuotteiden kanssa tai kenties tätä läpinäkyvyyttä ei tule sinulle enää edelleen, niin ota aina ensin yhteyttä palveluntarjoajaan ja vaadi sieltä vastauksia itsellesi, perustelut siitä, että millä perusteella päätöksiä on tehty ja millä tavalla voit hakea muutosta heidän päätöksensä. Sitten jos menettelyt ei toimi, niin ota yhteyttä viranomaiseen. Aamupäivä on ollut mielenkiintoinen ja paljon tullut hyviä kysymyksiä. Kiitoksia teille kaikille niistä ja osallistumisesta. Asioita on vielä paljon auki, mutta selvitämme niitä asia kerrallaan. Ja nämä kysymykset otetaan talteen ja niitä myöskin hyödyntää jatkossa meidän viestinnässä ja kysymys- ja vastausosiossa tuolla nettisivuilla. Materiaalit ja tallenne julkaistaan verkkosivuilla.
ja linkki lähetetään osallistujille jälkikäteen. Ja tässä viestissä tulee myös palautekysely, johon tietysti toivomme, että vastaatte. Otamme mielellään palautetta vastaan, että miten näitä tapahtumia olisi hyvä kehittää. Seuratkaa viranomaisten verkkosivuja. Traficomilla datatalousverkkosivut löytyy ja tilatkaa sieltä uutiskirjettä. Sieltä saatte ajankohtaista tietoa ja sitä kautta voitte myöskin ottaa meihin yhteyttä. Ja tätä myöten niin toivotan teille hyvää talvon jatkoa. Ollaan yhteydessä. Olemme teitä varten.